että oikeusvaltio heittää romukoppaa. Nyt vihreät tekevät pikkunäppärää politiikkaa vähän liian vakavia Otetaan asioita. yksi asia um, se, se, mitä vihreät tekee, niin se on yhteiskunnasta diskurssia tällä hetkellä ja niin kuin hyvin tyypillistä oppositiopolitiikkaa. Um, ben... Minusta tuntuu, että tämmöinen, että haetaan tämä oikeutettu viha, mitä Ben tässä ilmentää, mä luulen, että tämä on jotain semmoista, mitä keskivertokansalainen ei välttämättä ota niin kovin tosissaan. Meidän vaikuttaa vähän turhan vihaselta. vaikuttaa vähän turhan vihaselta ottaa huomioon, että mitä vihreät on sanonut, että me kannatetaan oikeusvaltioperiaatetta ja Ben on vihane siitä. Niin kuin tuntuu, että tämä saattaa mennä keskivertokansalaiselle vähän liian pitkälle, että tätä ei enää viitti ymmärtää. Mut en tiedä. Mutta olemme nähneet muista Euroopan maista, että oikeusvaltiota voidaan nakertaa palapalalta, päiväpäivältä, askel askeleelta, vähän kerrallaan. Ja se ei lakkaa olemasta yhdessä päivässä eikä yhdessä yössä. Mut Kyllä, ja tämä on 100 prosenttia sitä, mitä, mä, mitä minä itsekin sanoin, kun striimi aloitettiin. Että mä en ole huolissaan tästä yksittäisestä lakiesityksestä, mä oon huolissani niin, trendistä, mikä tulee oikeusvaltion romuttamiseen. Mä sanoin tämän aivan täysin tietämättä, että mikä on ollut vihreiden retoriikkaa ää, raja... raja raja, rajaa, kään, mikä vitun laki tämä nyt olikaan. <laughs> Mä sanoisin aivan tietämättä, että se on vihreiden retoriikkaa, se on hirveän rehellistä retoriikkaa, jos niin kuin tosissaan olla. Se, että, että ymmärretään, että oikeusvaltioperiaate ei romahda yhdestä periaatteen rikkomisesta, vaan että, että se, on, se on suurempi trendi, mikä on mahdollista äh, sen takia, että ollaan annettu ennakkoa, äh, äh, tota. tota E niin kuin esimerkki. Ollaan annettu ennakkoesimerkki. Mikä ennakkotapaus? ennakkotapaus jossa ollaan voitu ää, äm, laittaa oikeusvaltioperiaate ristiriitaan lainsäädännön kanssa. Hei, kultaan, Sieltä saapuu minun väsynyt vaimoni. Tämä kaltaista polkua jatketaan. Ei ole Vuosi... tyhmää, että GTS Mopossa radio se on ihan vitun tyhmää. Mä olen ollut siitä vihanen viimeistä 20 vuotta. Ja niin pitkää kuin tilanne on tämä, mä en tiedä, kuinka paljon, kui paljon lakiesitystä pitäisi muuttaa. Ehkä niin mä enemmän mietin sitä, että, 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 että niin pitkään kun, kun rikotaan suoralta kädeltä ihmisoikeussopimuksia, mm, mun on tosi vaikea kannattaa. Mutta ehkä joku, ehkä Jani Mäkelä muuttaa, muuttaa mieleni vielä, kun me tänään Jani Mäkelää katsotaan. Um, mutta tota, tota, um, Oli miten oli. Mä en ole todellakaan tämän asian suhteen nyt ekspertti. Uh, mä tiedän nyt sen verran, mitä maan tässä viimeisen tunnin aikana lukenut. <laughs> um, tota, tota, mutta mun perstuntuma on, että, että niin pitkään kuin on näin paljon kysymysmerkkejä, minkä takia, minkä takia asiantuntijoita uh, um, ei konsultoida, minkä takia uh, um, konsultoidut kansainvälisen oikeuden ja ihmisoikeusopimukseen asiantuntijat, minkä takia niiden konsultoinnista lopulta ei välitetä ollenkaan, miten olla valmiita rikkomaan paitsi perustuslaki kansainvälisiä sopimuksia, minkä takia yritetään asettaa niin, että kaikki valta olisi hallituksella ja presidentillä. Se oli kans tosi sass Sen sijaan, että tämä lakiesitys olisi ollut niin, että eduskunta tekee nämä päätökset näistä rajamenettelyistä, niin, niin tota, tässä laki, lakiesityksessä ollaan ajettu sitä, että hallitus ja presidentti tekee nämä valinnat. Ja niinku, niinku me ollaan edustuksellinen demokratia. Mä kannatan mahdollisimman laajalle levyty, leviävää ä, äm, niinku, niinku hallintoa niinku yli puolueen rajojen. Se on mun, mun on tosi vaikea ymmärtää, että et mi, mi, minkä takia. Jos on puhtaat lähtökohdat, niin minkä takia asetetaan ähm, säädäntövalta hallitukselle eikä eduskunnalle? Se on mulla tosi vaikea ymmärtää ja se tuntuu nimenomaan siltä, että tässä on taustalla jotain muuta kuin pelkästään Suomella Suomen Suomen puritaanidemokratiaa. Äh, mun on vaikea uskoa. Tämä kaikki tuntuu tosi suurelta sattumalta, että et, niin näin monta asiaa oltaisiin onnistuttu vetämään persä puuhun vahingossa sattumalta. Täytyy ymmärtää, että, että siellä on, ketkä on siellä lakia kannattamassa. Tota, tota, um, ongelma ei ole niinkään se, että, että tämä yksittäinen lakiesitys on niin hirveä kamala ja pelottava ja hirveä ja kaikki mamut tapetaan. Ongelma on se, että tämä on ennakkotapauksena tää on tosi huolestuttava. Jos tämä alkaa olla meidän standardi lainsäädännön kanssa, niin se on tosi huolestuttavaa. Ei itsessään tämä yksittäinen laki, jota säädetään. Jos tämä on meidän standardi tulevaisuudessa, niin se on huono juttu. Ihan vaan senkin takia mun on vaikea asettua tämän lakiesityksen um, puolelle. Joten pysyn oppositiossa ainakin toistaiseksi. Tota, tota, ähm, mennään sitten asiaan. Meillä on kaksi, kaksi tämmöistä, mitä, mitä salee katsotaan. Tämä ja sitten uudempi. Onko tullut eilen vissiin? liikkeelle. Um, yritin tarkkaan kuunnella, mitä kerrot, että olisi vähän kärryllä. Ei onnistunut terveisin Voltin mainos. No ei se mitään. ei tässä vähän kertausta vielä? Um, ei tämä vielä? Joko selvinnyt, mitä muutoksia tehdään? Ei se ainakaan mulle selvinnyt. Um, lähinnä se, että, että, mitä muutoksia SDP vaatii, että SDP suostuisi äänestämään sen puolesta. Että, että siitä se on kiinni. Um, perustuslaki valiokuntaa vissiin ei ole konsultoitu tai jotain, jotain muuta vastaavaa, mikä kanssa on tosi kummallista. Mutta mut, mut, uh, um, se siitä, sen enempää mulla ei varmaan viisautta jaettavaksi. Um, nyt me opitaan kuuntelemalla. Aloitetaan lähdetään liikkeelle. Hei Pinja. Kiista käännytyslaista kiihtyy. Me kysymme tänään, Onko taas vähän käy. taas tulee hiljaisella? tuon siitä! Edustajat. Ranskassa laita teki historiallisen Vittu, kovan parlamenttivaalien ensimmäisellä kierroksella. Otamme yhteyden Ranskaan ja kysymme, mitä tästä seuraa. Tämä on A-Studio. Tervetuloa mukaan. Moro! Vähän nopeammalle. Kiitos! Noin ja noin. Aloitetaan lähetys asiantuntija. Puutis, luulin, että sanot Mintulle noin. Ähm, mä en ikinä sanoisi Mintulle noin. Minkä lisäksi Minttu ei ole edes kotona tänään? Oh -oh, vaimo, vaimo karannut Jos sun olisi pakko päättää, kumpi saisi elää hyttyset vai kärpäset, mä, mä valitsisin ehdottomasti mielmihyttyset. Niin, niin kuin, puhtaasti, puhtaasti oma etuani tavoitteleessa. Mulla ei ole mitään ongelmaa hyttysten kanssa. Mutta Minttu kärsii hyttysistä hyvin paljon ja minä laitan vaimoni hyvinvoinnin tässä asiassa etusijalle. Ähm, ei hyttysi ja, ja tota, sitten mä vaan kärpäsille jatkossakin. Ja puheenvuorolla tervetuloa kansainvälisen oikeuden emeritusprofessori, akateemikko Martti Koskeniemi. Hyvää iltaa. Niin sanottua, niin sanottua käännytyslakia käsitellään nyt eduskunnassa, se on tällä hetkellä siellä hallintovaliokunnan käsittelyssä. Sitä on veivattu eri tavoin, jotta se eduskunnassa saisi no, viiden kuudesosan enemmistön. Mit. Sinä olet seurannut tätä laivaannostelun ihan ihan alusta asti ja antanut useita lausuntojakin. Miltä sinusta tällä hetkellä näyttää, onko se nyt hyväksyttävissä? No, me emme ole nähneet sitä viimeistä versiota, että en voi sanoa siitä, että onko se hyväksyttävissä se kuitenkin näyttää siltä, että keskustelut ovat sellaisia, että eivät ne tunnu ratkaisevan niitä ongelmia, joita asiantuntijat ovat esittäneet. Että tällä hetkellä en usko, että lopputulos on hyväksyttävissä, mutta jätettäköön siihen se mahdollisuus, että poliitikot osaavat sen sillä tavalla tehdä, että voidaan hyväksyä. Vain mm. tarkoitus on siis estää turvapaikan haku itärajalla kokonaan väliaikaisesti. Äh, mikä, mitä se siis rikkoo? No ehkä parasta aloittaa siitä, mistä on yksimielisyys. Se rikkoo kolmen sorttisia säännöksiä, kansainvälisiä ihmisoikeussopimuksia, Eurooppa-oikeutta ja meidän perustuslakia. Tästä ei ole mitään erityistä erimielisyyttä, jo hallituksen esityksessä todetaan, että näin tapahtuu. Sitten tämä... Näin, näin, olen itsekin ymmärtänyt, että siitä ei ole minkäänlaista erimielisyyttä. Ähm, näin itsekin, itsekin olin havaitsevan ja havaitsevan niin na, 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 niin ja niin, tai jotain sinne päin. Ähm, pardon my French, mä olen herännyt vasta vähän aikaa sitten. Ähm, ja heräämisen jälkeen mä oon vaan lukenut käännytyslaista. Mä en oo yhtään preppautunut puhumaan. Minttu on, on, ollut, sen siskolla siitä lähtien, kun minä oon herännyt paljon ennen jo sitä, niin mä en oo myöskään kerännyt avata mun ääntä. Puhua, en oo kerännyt puhua edes vaimolle. Nämä on ensimmäiset sanat, mitkä te kuulitte. Tämä... jumalauta, oikeasti ne sanat, mitkä te kuulitte tänään striimissä, oli minun ensimmäiset sanat tänään. Wow. Tuntuupa, aika hienolta tuntuu omalla tavallaan. Mutta joo, jatketaan. Tämän jälkeen syntyy sitten sitä riitaa. Ensimmäinen asia koskee sitä, että nämä ihmisoikeudet, joista on kysymys, on määritetty ehdottomiksi. Niistä ei saa poiketa. Ja siitä sitten keskustellaan, että mitä tämä ehdottomuus merkitsee. Toinen asia on se, että Suomen perustuslaissa on sellainen järjestelmä, jossa siihen voidaan tehdä poikkeuksia poikkeuslailla. Tällainen poikkeuslaki voi kuitenkin, sen täytyy kuitenkin olla rajattu. Ja nyt sitten on oltu vähän eri mieltä siitä, onko kyseessä rajattu poikkeus vai ei ole. Ja hallitus tietysti katsoo, että on. Se on eri tavoin pyrkinyt pehmentämään tätä ää, turvapaikkahakemusten kieltoa. Eräissä tapauksissa kuitenkin otettaisiin vastaan. Ja koska määräykset ovat kansainvälisesti ehdottomia, tämä ei tavallaan ratkaise sitä ongelmaa. Sitten on tietysti sen näkökohta vielä lopuksi, että mitä tahansa Suomessa päätetäänkin, niin se ei vaikuta Suomen kansainvälisiin velvoitteisiin. Kaikki te vitun luopiot, jotka silloin kun katsottiin Joe Bidenin ja Trumpin väittelyä, olitte silleen, miksi noin vanhat voi olla pyrkimässä presidentiksi? Kattokaa tätä. Jäbä on 98 ja ja kattokaa, kuin vitun bänger se on. Niinku niin ettekö ottaisi tästä mukaan presidenttiä itellenne? Vitun, vitun vanhusrasistit. Jatketaan. Ei siitä. Tässä erityisen ongelman tuottaa tuo Euroopan oikeus. Siellä perusoikeuskirjan 18 ja 19 artikloissa taataan tämä oikeus turvapaikan hakuun ja kielletään joukkokarkoitukset. Nyt on kyse kummastakin. Ja Euroopan unionin oikeus on Suomessa suoraan sovellettavaa oikeutta, mikä merkitsee sitä, että että riippumatta Moro, siitä, Mirko. mitä tässä nyt säädetään, Suomen viranomaiset Je, tätä Euroopan unionin oikeutta. Tätä asiaa ei ehkä ole aivan sisäistetty. Ja, ja minusta juristina on tietysti hyvin harmillista se, että eduskuntakäsittelyssä ei ole koetettu pitää huoli siitä, että viranomaiset saavat sellaisen äh, lainsäädännön, jota he voivat no, sitten äh, noudattaa. Mm. Kerro vielä, niin kuin äsken sanoit, niin todella perustus, oi, perusoikeuksiinkin voidaan tehdä rajattuja poikkeuksia, Mutta käsityksesi mukaan Tapan. tässä ei ole nyt sellaisesta puolella. Karpa no, Tässä on ehkä parasta nyt ajatella, mistä perustuslaissa. On oikeastaan on kysymys. Aika helposti tämä keskustelu menee semmoisiin juridisiin liluukan varsiin. Niistä ehkä kannattaa siirtää keskustelu siihen, että mitä me haluamme perustuslaista. Perustuslaissa esitetään ne keskeiset arvot, jotka me suomalaisina sanomme toisillemme, että nämä kuuluvat meille nämä arvot. Ehkä me emme aina kykene niitä soveltamaan, mutta ne on ne, mitä me haluamme soveltaa. Me haluamme nähdä itsemme näiden arvojen edistäjinä. Ihmisoikeudet integroitiin 90-luvulla tähän perustuslakiin. Mutta tämän... Se oli suuri päätös Kumpaan? silloin. Suomi tavallaan liittyy tähän kansainväliseen yhteisöön ja tunnusti, että me sen yhteisön puolesta ehdottomiksi määrätyt ihmisoikeudet. Mä oon onnistunut. Se väisti. Sitten se lensi ylös. Ja sitten se teki suicide dropin suoraan mun kahviin. Ja nyt se räpiköi mun kahvis. No, tule nyt pois sieltä. Musta tuntuu, että se on jo kuollut. Tuu nyt pois jumalauta sieltä. Noni, ei oo kuollu. Ai jumalauta, eka niinku, niin yritän listiin, mut niin sit mul tulee myötätunto. Sit mul tulee myötätunto ja mä oon silleen, hei, ähm, en halua, että tämä on se tapa, lähdet. Mene siihen hengaamaan, Jouko. Mene siihen hengaa, bro. Älä jää mun sormelle hengaa, mulla on aikaa pitää sua lemmikkinä. Voitko nyt vittu mennä pois? Niinku te, te, nyt kun se olisi helppo tappaa, niin mä en halua tehdä sitä enää. <lähde> niin kun, silloin kun se lentää mä pakoa, niin silloin joo, let's go. Mut nyt, kun se, nyt kun se ryömii tässä mun sormella, niin, niin kun mä tunnen vaan jotain myötätuntoa. Niin kun jotain myötätunnon kaltaista ainakin. Sitä kohtaa mä oon niin kun, ei tää enää ole hauskaa. Niin ei, ei, niin niin Kärpästen metsästä minä olisi mun mielestä hauskaa yleisesti. En nauti siitäkään, mutta niin kuin, ei tämä enää tunnu siltä, että, että mulla on oikeus tehdä tätä, koska sille on mahdollisuutta lentää pakoon. <löshat> Voitko nyt mennä, Bro, muualle? Niin kuin, jos mä otan sut. Kato, tut siihen. Tu siihen, broski. Oni hyvä. No Saatiin Browski pelastettu toho. Nyt jätetään hänet, jätetään hänet, ähm, jätetään hänet tohon, ähm, noin. Laita purkin sun eteen, että mä en näe sua ja häirin koko ajan. Tässä se nähdään. Myötätunto, myötätunto on myrkkyä. Kohta se nousee uudestaan. Nyt se vaan rä, rämpii räpiköi ja, ja mä yritin laittaa ketipinor purki eteen, että se ei häiritse mua, mutta se ryömi sen takaa pois. Ja nyt se tuli tohon mun eteen pesemään käsiään. Oikein mun pitäisi vaan tappaa se. Niin. Mutta mä en raaski. Jatketaan. Otamme myöskin oman perustuslakimme. Ja ää... tämä harvinainen seikka, että kaikki 18 asiantuntijaa toteavat, että tätä lakia ei voida säätää. Tämä palautuu se, siihen, kahden. että me juristeina näemme, mikä sen perustuslain tarkoitus on. Sen on ylläpitää ja vahvistaa keskeisiä arvoja, mitä meidän suomalaisuuteemme kuuluu ja on kuulunut vuosikausia. Sanoisin jo suorastaan venäläistämisajasta lähtien, jolloin meidän lakiuskollisuutemme... Se olen minä vale pupussa. No hyvä, ei lähtenyt henki. No niin, huomaan, laittaa siipiä nyt ojennukseen mahtoi olla tuon kylvyn jälkeen rankkaa, rankkaa niin laittaa siivet kuntoon takaisin. Oli osa sitä identiteettiä, jolla me sitten selvisimme siitä ajasta ja olemme selvinneet sen jälkeenkin. Mm. Niin kuin kerroit, niin ylivoimainen enemmistö asiantuntijoista, joita eduskunta on kuullut, vastustaa tätä lakia. Mutta esimerkiksi ylilaillisuusvalvoja Tuomas Pöysti, jota muuten pyysimme pöysti, tähänkin lähetykseen, tiedäkseni mutta hän ei valitettavasti päässyt, niin hän on sitä mieltä, että tämä laki voidaan säätää. Niin onko sinun mielestäsi oikeuskansali väärässä vai mistä on kyse? Juristit toivat aina, ja saa aina harmaata vyöhykettä jonkin verran, ja oikeuskansleri toimii siellä hallituksen ohessa, pyrkii tekemään parhaita ratkaisuja, jotka ovat hallituksen kannalta ja tietysti myös eduskunnan kannalta mahdollisimman oikeanlaisia. Mutta se paikka, josta käsin hän tekee näitä lausuntoja, on toisenlainen kuin hallituksesta riippumattomien asiantuntijoiden, siis meidän akateemisten asiantuntijoiden paikka. Juristit aina kykenevät riitelemään keskenään. Tiivistys vielä. Se on tästä. totta, kyllä. Um oikeudessa voidaan puolustaa ähm, vaikka, vaikka sarjamurhaajaa. Niin kuin, niin kuin, niin kuin oikeusalan oppineet kyllä kykenevät vääntämään vaikka mistä kättä. Mä nimenomaan itse tykkään mieluummin kuunnella riippumattomia lähteitä kuin riippuvia, riippuvaisia, puolueellisia, whatever, ihan sama. Huomio oikeasti on vitun se, joka laittaa nyt se siipi. <coughs> Se vaan koko ajan ryömi, ryömii koko ajan lähemmäs mua. Sitä asian ytimestä. Tällä pyritään estämään turvapaikan haku itärajalla. Onko mielestäsi mitään oikeudellisesti hyväksyttyä keinoa, jolla näin voitaisiin tehdä? Ei ole. Öö, siis kuten sanoin, tässä on monta erilaista normia. Ja nämä kansainväliset normit, siis ihmisoikeussopimukset ja Euroopan oikeus, ne eivät tarjoa sellaista mahdollisuutta, jolla tällä hetkellä se voitaisiin tehdä. Sitä vastoin Eurooppa oikeudessa on kaikenlaisia muita menettelyitä, joita voitaisiin käyttää ja ehkä poliitikkojen kesken sitten tullaan keskustelemaankin siitä, mitä ne menettelyt ovat. Itse olen hämmästynyt siitä, että hallituksen esityksessä ei niitä avattu paljon pidemmälle. Sitä kautta kyllä päästäisiin ratkaisuun. Martti Koskenen, paljon kiitoksia tästä. Kiitos. Ja jatketaan sitten poliitikkojen kanssa. No niin. Pääministeri Petteri Orpo on tänään yrittänyt... Nyt mulla on videomateriaaliikin tästä kärpäsestä. Nyt se alkoi liikkua pikkusen nopeammin. En tiedä, kauan kestää, että se lähtee lentämään, kunhan niin kuin lentäisi muualle. Taivotella sekä SDPn että RKPn edustaja tämän lain kannalle. Katsotaan, miten hän tänään kuvaili itse tilannetta. Siis Perusasetelma on nyt se, että me ollaan hallituksena täysin päättäväisesti ja perustellusti annettu eduskunnalle mielestämme hyvä lakiesitys, joka on tehty vastaamaan siihen tarpeeseen, että Venäjä käyttää siirtolaisia välineenä meitä vastaan. Itse niin kuin lähde siitä, että se laki, joka me annettiin, niin sitä voi toki tällä eduskunta muokata, mutta ei vesittää. Eihän siinä ole taas järkeä, että tehdään tällainen poikkeuslaki, joka ei toimi. Että siinä se raja on ja sitä eduskunnan ja hän sen hallinto. Petter Orpo taas vaan uhriutumista. Sitä voidaan korjata, mutta sitä voidaan vesittää. Kuka nyt on ollut vesittämässä teidän, teidän raja, Kuka sitten nyt on ollut vesittämässä? Se vaaditaan muutoksia sen mukaan, että, et, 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 et mikä on laillista ja, ja mikä on sopimukseen mukasta. Petteri Orpo on heti vetämässä uhrikortin. Ne vaan yrittää tehdä meidän työstä mahdotonta. mahdotonta. Mä niinku... No siinä kohtaa, kun Petteri Orpo jää eläkkeelle, niin mä pidän bileet. Valiokunnan pitää arvioida. Nyt se laittaa taas sen siipi kuntoon. Siinä kuultiin pääministerin vetomus. Tuon kärpäsen nimi on Orpo. Mä annan esimerkiksi Orpo. Se myös kuvastaa sitä, että minkälainen hän on. Se, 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 se paitsi että se on Orpo, Orpo lapsi, se on Orpo kärpänen. Sen lisäksi Um, se riistää multa mun hermot ja hyväksyttää mun hyvää luonnetta ja ai pakottaa mut tuntemaan myötätuntoa sitä kohtaan. Se uhriutuu tekemällä itsemurhahyppy mun kahviin. Se uhriutuu ja mä tunnen myötätuntoa sitä kohtaa ja pelastan sen ihan vaan sen takia, että se voi jatkaa mun riistämistä. Sen nimi on Orpo. Nyt Orpo lähti. Näkemiin Orpo. Eikö me vielä kohdata. STP varapuheenjohtaja Matias... Oletko pistää jäsen discord spessuna kärpäsvideon ehdottomasti vain? Näkynen pääministeri Petteri Orpo kävi taivuttelemassa myös demareita lain taakse. Taivuitteko te? Eli mikä on kantasi lakiin tällä? SDP-eduskuntaryhmä ei ole tavannut pääministeriä, vaan voi olla, että se ryhmäjohto tai, tai puheenjohtaja on pääministeri tavannut. Me olemme tänä aamuna keskustelleet tästä tilanteesta ja saaneet tästä neuvottelutilanteesta katsauksen varsin lyhyesti aamulla. Ja sen jälkeen, kun päiväaikana on neuvotteluja käyty, niin meillä ei ole tullut lisätietoa, että onko neuvotteluissa esimerkiksi päästy eteenpäin. No mikä on tällä hetkellä, tämä lain läpimenohan riippuu teistä, STPn mm. Mikä on tällä hetkellä puolueenne kanta laki? STPn kanta on se, että täytyy tehdä ne niin muutoksia, joita perustuslakivaliokunta edellytti ja sen lisäksi vahvistaa tätä ihmisoikeuksien velvoittavuutta, ihmisoikeussopimusten velvo noudattamista. Mm. Me ollaan lähdetty siitä, että tämä turvapaikanhakijoiden ehdoton palautuskielto, sitä täytyy... pystyä korjaamaan, että sitä noudatetaan paremmin. Sen lisäksi nämä tähän valitusoikeuteen liittyviä asioita, joihin perustuslakivaliokunta myös kiinnitti huomiota, niitä, niitä täytyy vahvistaa. Ja sitten myöskin viedä asia uudelleen perustuslakivaliokuntaan, jotta voidaan varmistaa siitä, että... Tämä... Ja se on selkärangaton totta, se on myös selkärangaton. Mahdollisimman hyvin vastaa meidän velvoitteita. Perussuomaisten eduskuntaryhmän puheenjohtaja Jani Mäkelä, kuulut siihen hallituspuolueeseen, joka ehkä kaikkein kiivaimmin tätä lakia haluaa voimaan, niin miltä kuulostaa tämä SDPn empiminen? No itse olisin sitä mieltä, että asiassa pitäisi edetä päätöksentekoon. Kaikki argumentit tämän asian merkissä on jo kuultu useita kertoja ja olisi niin aika käydä tekemään. tekemään no niin, niillä, jotka, jotka Discord-kommunissa on, niin voi mennä eläinkuvat osiosta katsomaan videon orposta, missä orpo pesee käsiään. Sieltä tuossa pääministeri aika hyvin mielestäni evästi tässä asiassa, että, että tämä asia täytyy saada eteenpäin. Tässä on kysymys Suomen kansallisesta itsemääräämisoikeudesta, me, meidän niin oikeudestamme olemassa ja turvallisuuteen. Se on kuitenkin korkein asia, mitä valtion vallan ja eduskunnan täytyy turvata. Laki on teille tärkeä, se läpimeno on molemmille teistä hallituspuolueen jäsenistä. On mielenkiintoista, että sama puolustus meidän käännytys, käännytyslaille kuin sille, että Israel massamurhaa palestinalaisia. Meillä on oikeus olemassaoloon, oikeus itsepuolustukseen. Toki on. Toki on, mutta niin kuin itsepuolustus ei voi olla sitä, että itse aktiivisesti hyökkää heikomman kimppuun. Niin kuin me ymmärretään, että että ihan sama, ihan sama millainen, Mimmonen, mimmonen ä, ä, turvapaikanhakija se on Venäjältä, se on heikommassa asemassa suhteessa keskiverto suomalaiseen. Niin me ei voida vaan läpälalkata niiden elämästä helvettiin. Me ei voida testavaa vaan läpällä. Meillä täytyy olla todellinen syy sille. Äm, ongelma nimenomaan niin kuin mulla on, on, on just, niin kuin mitä tulee, jos unohdetaan nämä, vaatimukset, mitä meillä pitäisi olla lainsäädännölle, niin ongelma just siinä, että, että jos on epäselvää, että onko se poikkeuslaki vai onko se jotain muuta, niin sen pitäisi olla selvempää. Että, että, niin kuin kaiket, joilla haluttu hankkia, niin kuin, ähm, niin kuin, en mä tiedä, pysyvän lain piirteitä, mutta halutaan poserata, että se on poikkeuslaki. Niin kuin se on ehkä, ehkä niin kuin se, mihin mä itse kiinnitän eniten huomiota, mitä tulee niin kuin, ihmisoikeuksien, niinku, niinku pelkän lainsäädännön puitteissa. Se on varmaan, mihin mä kiinnitän itse huomiota, että, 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 että ä, ä, oikeusoppineet on, on, hyvin erimielisiä siitä, että, että millainen lakiesitys tässä on. miten, Jani Mäkelä, sinä taivu, taivuttaisit niitä edustajia puoleesi tai tämän lain kannalle, jotka eivät vielä ole? No niin, onko kaikki valmiina? Jani Mäkelä sanoo jotain tosi fiksua todennäköisesti. Oletteko se valmiina? Mä ainakin olen. No ehkä kysyisin, että mitä johtopäätöksiä siitä vedetään tuossa naapurimaassa, jos suomalaiset itse tämän lain kaatavat, jolla yritetään suojata Suomea heidän hybridin vaikuttamiseltaan, niin jos Suomi itse sen kaataa, niin miltä se näyttää naapurin näkökulmasta? Mm. Äh, yllättävää kyllä, se oli ihan fiksoista sanottu. Ähm, mä odotin jotain, jotain typerää. Liiton puheenjohtaja Li Andersson, saat vastata tähän Jani Matilan kysymykseen, vasemmistoliitto ei tätä lakia kannata. Vasemmistoliitto ei kannata tätä ja olen jo kauan sitten, yli puoli vuotta sitten myöskin vedonnut pääministeriin, että valmistelisi sellaisia lakiesityksiä, keinoja torjua tätä ilmiötä, jotka eivät ole ristiriidassa Tervetuloa, ja ihmisoikeussopimusten kanssa. Itse näin, että on Suomen turvallisuuden kannalta tärkeää, että me pidämme kiinni sääntöpohjaisesta järjestelmästä oikeusvaltioperiaatteista täällä ja ajattelen myöskin, että se on paras mahdollinen viesti, mikä me voimme Venäjän suuntaan lähettää. Sitten mitä tulee välineellistettyyn maahantuloon tähän ilmiöön, niin siihen pitää sitten ottaa käyttöön sellaisia työkaluja, jotka ovat sopusoinnussa EU-oikeuden ja KV-oikeuden kanssa. Ja sitä tämä esitys ei ole, eikä se ole myöskään korjattavissa sellaiseksi. Palautuskiellon, niin kun sen kunnioittaminen tarkoittaisi, edellyttäisi sitä, että turvapaikkahakemuksia otetaan vastaan, että niitä tutkitaan. Eli on mahdotonta säätää käännytyslakia ja samanaikaisesti olla rikkomatta tätä ehdotonta palautuskieltoa. Kerro vielä, onko mitään, millä vasemmistoliitto voisi vielä lain kannalle tulla, vai onko tämä viimeinen kantanne ja aiotte äänestää vastaan? No ongelma on se, että se peruslähtökohta, mihin tämä laki on rakennettu, eli siihen, että ihmisiä käännytetään rajalla, ei päästetä jättämään turvapaikkahakemuksia, tai että henkilö, joka jo on tullut Suomeen ja sanoo haluavansa hakea turvapaikkaa, että häntä voidaan käännyttää ilman hakemuksen vastaanottamista, ilman hakemuksen tutkimista ja ilman valituskelpoista päätöstä tästä niin tällainen menettely rikkoo useita keskeisiä ihmisoikeusperiaatteita, sellaisia, johon Suomi on sitoutunut niin EU-oikeuden kautta kuin sitten kansainvälisissä ihmisoikeussopimuksissa. Ja sen takia mä en näe, millä tavalla tätä lakiesitystä olisi porjattavissa niin korjattavissa sellaiseen muotoon, että se olisi näiden keskeisten periaatteiden mukainen. RKP puhet. Tämä, ihmettytä mua, mua niin kuin, niin kuin Lee Anderson, vasemmistoliittolainen, marksilainen, tai ihmetytä, että Li Andersson on asian suhteen niin näin jämpti, tämä vasemmistoliitto ylipäätään. Mä itse kuitenkin niin kuin mä, mä symppaan ajatusta siitä, että hybridivaikuttamiselle täytyy laittaa stoppi. Mä symppaan sitä ajatusta hyvin voimakkaasti. Mä en todellakaan yhtä, yhtä ää, niin, kuin, niin kuin, mä, mä en ole niin, mä en ole niin, niin mikä sana, on? en mä osaa puhua tänään ääretön <laughs> sen suhteen, etteikö laki voisi muuttaa semmoiseksi, että sen voisi hyväksyä. Mulla mun ongelma ei ole se, jos, jos kansainvälistä oikeutta tai ihmisoikeussopimuksia rikotaan ähm, hyvästä syystä. Se ei ole mulle ongelma. Esimerkiksi ähm, niin sanottu, kun puhutaan, puhutaan sota-ajan sota ihmisoikeussopimuksista, puhutaan nimenomaan siitä, että ei saa käyttää ihmiskilpiä. Tämä on jotain, mihin ämnestin Amnestin jonkun maan lahko hyökkäsi Ukrainan kimppuun. Ne on käyttänyt ihmiskilpiä, harkovas vai missä olikaan. Ne on käyttänyt ihmiskilpiä, kun tosiasia on, että Venäjä hyökkäsi kaupunkiin. Ja, kaupunkisodan luonne nyt vaan on se, että, joo, hyökkää ja pyritään, pyritään väijyttämään kaupungissa, semmoisella tavalla, mikä on kaupungissa mahdollista. Eli kyllä, ähm, kaupunkiin puolustavat sotilaat väijyttää niitä mukaan lukien niistä kerrostaloista, missä saattaa olla edelleen siviilejä. Et, et, niin kuin, niin kuin periaatteellisella tasolla voi ajatella, että et, et täytyisi käydä kaikki sodat siellä kadulla, niin ei siviileille voi käydä mitään. Mutta tosiasia on, että jos haluaa sodan voittaa, niin täytyy hyödyntää siviiliinfrastruktuuria siinä määrin, kun se on mahdollista. Niin kuin ei tarkoituksenomaisesti tuoda siville ja tulilinjalle, mutta jos halutaan hyökkää ja pysäyttää, niin on pakko hyväksyä se, että, että joku voi potentiaalisesti katsoa että ajatella, että tässä käytetään ihmiskilpiä. Tosiaan se, että yritetään pysäyttää ja ähm, niin kuin, niin kuin Mä en, en, en mene niin äärimmäisyyksiin sen kanssa, että, että ihmisoikeussopimukset on joka ainoa hetki se ykkösjuttu. Mä kannatan niin kannata Ihmisoikeuksien ja, ja kansainvälisten sopimust, kansainvälisen sopimusten toteutumisesta on, on poikkeustilanteita, missä niistä täytyy pystyä poikkeamaan. Kuten vaikka se, että, että pelkästään sotalain asettaminen, niin sotatilalain asettaminen on jotain, mikä rikkoo ähm, ihmisoikeussäädöksiä. Jos Venäjä hyökkäisi Suomeen, Suomi, Suomi olisi sotatilalain alaisuudessa, mikä rikkoisi ihmisoikeuksia mutta niin kuin me ymmärtää, että se on poikkeustilanne. Sitten meidän täytyy vain miettiä, että mikä on se poikkeustilanne, miten, miten paha poikkeustilanne pitää olla, että, et siihen on okei okay, puuttuu rajoittamalla ihmisoikeuksia. Ja niin se on se, missä mä nään, se on se, missä, missä ää, vasemmistolaiset näkee mustaa, perussomalaiset näkee valkosta. Mä näen vähän enemmän harmaat. <lossia> mä ajattelen, että, että, että jos Venäjä masinoi turvapaikanhakijoita, tarkoituksella helvetimoisia määriä ää, ää, suverenin valtion rajalle, tarko pyrkimyksenään tehdä te te siitä valtiosta epästabiili. Mä koen, että siihen on, on pakko reagoida jollain tapaa. Kysymys kuuluu, miten? Mikä on sitten se rajamenettely? Mikä on tarpeeksi hyvä kompromissi ihmisoikeuksien ihmisoikeussopimuksen noudattamisen ja perustuslain noudattamisen kanssa, mutta myös se, että puututaan poikkeustilaan poikkeustilana. Mun ongelma ei ole käännytyslaki itsessään. Mun ongelma on se, että se on selvästi tehty ajatuksella, että me voidaan estää itärajan maahanmuutto. Se on se mun ongelma, se, että se sotii, nimenomaan kolme eri ihmisoikeus, käytännössä ihmisoikeussopimusta vastaan, ää, ää, e, niin kuin Euroopan, mikä EU-laki, kansainvälinen oikeus ja, ja Suomen perustuslaki, joissa ihmisoikeudet on oikeasti se merkittävimmässä ytimessä menevä ää, ää, oleva aihe. Me ollaan hyvinvointiyhteiskunta, me ollaan liberaalidemokratia, meillä on oikeusvaltioperiaate. Mun ongelma on se, että, että Tämä käännytyslaki ei vakuuta mua siitä, että se oltaisiin tehty tarkoituksena pystyy estämään Venäjän hybridivaikuttaminen, vaan että te pyritään estämään yleisesti vaan maahanmuutto Venäjän suunnalta. Itärajan sulkeminen, joka on ollut yli kymmenen vuotta perussuomalaisten ää, ää, yksi perussuomalaisten merkittävimpiä tavoitteita, itärajan sulkeminen. Mun ongelma on se, että me tehdään, me tehdään Ähm, ihmisoikeusvastaista politiikkaa ja käytetään perusteluna Venäjän hybridivaikuttamista, kun pitäisi pystyä vaikuttaa siihen, pitäisi pystyä reagoimaan siihen hybridivaikuttamiseen, eikä asettaa poikkeustilaa rajalle, vaan sen takia, että se on Venäjän raja. Eli, niin kuin, niin kuin tosi keino, jos ei edes niitä asiantuntijoita pystytä konsultoimaan, tai perustuslakivaliokuntaa, ä, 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 lausuntoja ei oteta vastaan, niin kuin Mun ongelma ei ole se, että reagoidaan kriisiin. Mun ongelma on se, että, että, että poseerataan niin kriisiin, vaikka oikeasti se tuntuu olevan jotain ihan muuta. Mä en ole, en ole, en ole yhtä, yhtä ä, äm, radikaalisti periaatteellinen vasemmistola niin kuin mitä Lee Anderson. Lee Anderson on hyvin periaatteellinen. Tota, tota, mä olen enemmän ihminen, joka tykkään aina sanoa, että, että mä, mä, elän oikeassa maailmassa, missä ikävä kyllä välillä on hybridivaikuttamista ja sotaa. Johtaja Anders Adelkreut, sinun puolueesi on myös hallituksessa. Miltä kuulostaa? Tässä nyt on sekä vastaan että puolesta argumentteja ja RKPn kanta on se, että kaikki puolueen jäsenet eivät välttämättä äänestä lain puolesta. Mitä voit nyt kertoa siitä teidän kannasta? No, tämä keskusteluhan kuvaa sitä, sitä ongelmallista tilannetta, että meillä on toisaalta Putinin kyyninen hybridivaikuttaminen, jossa hän käyttää ihmisiä aseenaan. Sitten toisaalta tiedämme myös, että Putin yrittää murentaa tätä sääntöpohjasta järjestelmää, ja meidän pitäisi yrittää takata nämä molemmat haasteet. Eli saada aikaiseksi sellainen laki, jolla... Miten pystyt... voidaan estää tuota hybridivaikuttamista, tai miten siihen voisi vaikuttaa for real? Mä oon aivan täysin väärä ihminen, jolta kysyit tota Mä en tiedä. Mä en tosiaan tiedä, mitä pitäisi tehdä, niin kuin Tiedusteluun kaiketi pitäisi olla pätevää ja toimivaa. Ja niin kuin ihmisoikeuksista, äh, ihmisoikeussopimuksista poikkeaminen toki on jotain sellaista, mikä tekee siitä Venäjälle paljon vaikuttavampaa, mutta se aiheuttaa Suomen sisäistä roljanssia lähtee rikkomaan ihmisoikeussäädöksiä. Et, niin ei me voida olla tilanteessa. Kattokaa, Orpo palasi, palasi, nyt se pesee sen jalkoja. Okei. Okay. Se on vieläkään päässyt lentää. Okei, okay, Totta tota, mitä mä olen sanomassa. Et, et, ei, ei, voida haluta suojella suomalaisia niin paljon, että aletaan aiheuttaa sisästä, sisäisen, ä, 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 niin kuin ei, aletaan heikentää Suomen sisäistä turvallisuutta. Ja niin kuin ihmisoikeusperiaatteesta poikkeaminen on jotain semmoista, mikä trendillisesti aiheuttaa sisäiseen turvallisuuteen, ähm. sisäiseen turvallisuuteen puutteita. Tervetuloa Sofia. Mutta joo, en tiedä. Niin kuin eihän se hybridivaikuttamisen ehkäiseminen helppoa ole. Tämä on hyvin moderni sodankäynti, mistä meillä ei edes ole vielä mitään niinku todellista vuosisatojen tai edes vuosikymmenen merkittävää kokemusta. Et, et Suomi on varautunut Venäjää vastaan niin sanottuun kovaan voimaan paljon enemmän kuin hybridivaikuttamiseen. tämä vaikuttaminen torjumaan mutta kuitenkin niin, että se olisi oikeudellisesti kestävä. Ja siksi nyt eduskunnassa tällä hetkellä haetaan ratkaisuja ja yritetään päästä sellaiseen, sellaiseen tilanteeseen, että se olisi, se olisi laajasti hyväksyttävissä. Meillä Ei Orpo kun lentää. Kertoneet silloin, kun annettiin eduskunta. Orpo hoiti jalat kuntoon lähti lentää. Kohta koht se alkaa vituttaa mua taas. Orpo, lennä, lennä olohuoneeseen, Jouko. Ja pysy siellä. Että haluamme odottaa eduskuntakäsittelyä. käsittelyä. Perustuslakivaliokunta asetti tiettyjä ehtoja. Niitä pyritään nyt sitten toteuttamaan hallintovaliokunnassa ja sen jälkeen katsotaan, että mitä pitkälle olemme päässeet. Mutta et kuitenkaan pidä tätä lakia niin tärkeänä, että haluaisit kaitsea oman eduskuntaryhmäsi johonkin suuntaan sitten, kun se päätös on tehty. Annat puolueesi jäsenille vapaat kädet äänestää? Siis tilanne, johon yritetään vastata, on, on tietenkin vakava. Ja vaikuttaminen on vakava. Ja lainsäädäntöä on tarpeen saada, jotta, jotta pystyisimme tilannetta hallitsemaan ja torjumaan. Eh, mutta me emme ole ryhmänä, ryhmänä vielä kantaamme muodostaneet. Sinänsä RKP, RKPssä ei ole ollut tapana muutenkaan vaatia ryhmäkuria. Eh, olemme yleensä vain päässeet yhteistuumin samaan... Mm. Ja ne... kuin kun joku RKP-lääne sanoisi, että mä vastustan, ää, ää, vastustan pakollista ruotsiopiskelua. opiskelua Emme vaada ryhmäkuria, mutta vittuun tuommoinen luopio täältä. Se on saatana. Siihen pyritään tietenkin nyt. Jani Mäkelä, miksi hallitusrintama ei tässä edes ole yhdellä kannalla? No tuossa äsken varmaan kuultiin, kuultiin, siihen vastauksia esitykseni mukaan kokoomus ja kristillisdemokraatit olisivat tämän kannalla. Toki itseltään sitä asiaa pitäisi myös kysyä, mutta tähän ymmärrykseen on tullut. Täytyy myös muistaa että tämä kansainvälinen viitekehys tässä asiassa, eli se, että nythän tällä hetkellä jo valtion ja Puolan rajoilla on käynnissä tällainen tilanne. Se väkimäärä, mitä sieltä pusketaan yli, on jo nyt niin suuri, että Suomi ei sitä pystyisi kestämään. Siellä on jo nyt paljon korkeammat raja kuin mitä Suomi on rakentanut. Eli tämä tilanne on oikeasti päällä Euroopassa ja Euroopassa kyllä ymmärretään tämä meidän hätämme asian suhteen, mitä määriä näitä ja siirtolaisia voi rajalle tuoda. Myös presidentti otti tähän äskettäin kantaa, millaisia määräjä ihmisiä tänne voitaisiin tuoda lyhyessäkin ajassa. Niin kyllä tämä, tämä asia Euroopassa ymmärretään ja meille löytyy sieltä kyllä niin kuin ymmärrystä, jos me tällainen laki säädetään. Tämä on harhaanjohtava argumentointi ja sanoa että Euroopassa tätä vastustettaisiin. Tässä, ää, mä, ja niin on siis aivan oikeassa siinä, että tämä välineellistetty tullut ei ole uusi ilmiö. Tätä on ollut meneillään jo useamman vuoden ää, ajan esimerkiksi Puolan ja, ja Valko-Venäjän rajalla ja myöskin sitten liittyen Baltian maihin. Ja on myöskin tärkeää huomioida, että meillä on oikeuskäytäntöä kansainvälisiltä koveoikeudellisilta -ko elimiltä, jotka liittyvät tähän välineellistettyyn maantuloon näillä rajoilla. Puola esimerkiksi on saanut langittavia päätöksiä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimelta siitä, että on käännytetty ihmisiä siellä rajalla ilman riittävää turvapaikkahakemusten käsittelyä. Silloin on sentään annettu valituskelpoisia päätöksiä ihmisille, mun ymmärtääkseni, mitä Suomessa nyt ei aiota tehdä. Myös Euroopan unionin tuomioistuimelta löytyy äm, tuomioita liittyen, liittyen Liettuan poikkeusololainsäädäntöön mikä liettua siellä otti käyttöön nimenomaan keinona torjuta välineellistä maahantuloa. Ja siinäkin todetaan hyvin selvästi se, että... se just keinona torjuta? Enää voi ottaa tosissaan, sanoa väärin. Tämä tosiasiallinen mahdollisuus hakea turvapaikkaa pitää turvata, eli nämä keskeiset EU-oikeuteen liittyvät periaatteet, niin ne on voimassa myöskin silloin, kun puhutaan välineellistetystä maahantulosta. Lian, on pieni tarkennus. vastustaa tietysti tästä tätä la lakia sen ongelmien takia ikään kuin, että se on perustuslain vastainen ja niin edelleen, mutta mitä te sanotte tästä itse lain tavoitteesta, eli haluaisitteko tekin, että itä voitaisiin kokonaan keskeyttää turvapaikanhuku joksikin ajaksi ja rajatusti, jos se olisi mahdollista? Ää, kokonaan keskeyttäminen ei minun nähdäkseni ole mahdollista, koska sekin rikkoo sitten tätä palautuskielon periaatetta. Sen sijaan se, mikä on mahdollista tehdä, on esimerkiksi keskittää... Tur... Niin kuin, tämä on, tämä on niin kuin, tullaan vasemmiston, vasemmiston ongelmaan, tämmöinen niin teknokraattinen... Hänet kysytään, hänet kysytään, kannatatteko te sitä, että voisi, voisi... Turvapaikan haun keske keskeyttää itärajalla väliaikaisesti. Kannatatteko te kuitenkin sitä ajatusta? Li Anderssonin vastaus on, että se ei ole minun nähdäkseen mahdollista, koska ei voi. Ja, ja, ja tähän syynä on perustuslaki, EU-laki, kansainväliset sopimukset, ihmisoikeussopimukset. Sehän ei ole vastaus kysymykseen. Se ei ole vastaus kysymykseen. Kysymys on, että haluaisitteko te, että näin voitaisiin tehdä? Li Anderson on nimenomaan silleen, on niin, paljon, on niin paljon byrokratiaa tässä välissä, joka tekee siitä mahdottoman. Mikä tuntuu villiltä, koska Li hän, hän on kuitenkin jo sanonut olevansa marksilainen. Ähm, niin kuin, äh, tuntuu tosi usein, että vasemmistoliitto. Ähm, Sukeltaa syvään päätyyn nimenomaan byrokratian kanssa. Että, että ei niin kuin, niin kuin mennään, mennään periaatteellisella tasolla, täytyy noudattaa ihmisoikeussopimuksia, mutta niin kuin ihmisoikeussopimuksetkin on, on, on sosiaalinen määritelmä. Ihmisoikeussopimuksia ä, äm, vuodesta toiseen uusitaan jatkuvasti ja, ja, ja parannellaan, kehitetään ja muutetaan globaaliin tilanteeseen, Euroopan tilanteeseen, Suomen tilanteeseen liittyen paremmin jatkuvasti. Et, et, niinku, niinku ongelma ehkä lienee siinä, että et, et mä haluaisin kuulla, mitä Li Andersson että, että mitä Li Andersson, mitä hän haluaisi, että tehtäisiin asialle. Ähm, ehkä sitä kysytään, ehkä sitä kysytään, toivottavasti kysytään, koska mä haluaisin kuulla, mikä on sit vasemmistoliiton vastine ähm, niin kuin käännytyslaille, vai mikä vittu se nyt olikaan. Mä, mä haluaisin kuulla, haluisin kuulla, mikä on niin kuin hänen vastine, miten tähän samaan turvalliseen Suomeen voitaisiin päästä, mitä tällä tavoitellaan, ainakin nimellisesti tavoitellaan. Että mitä muuta voitaisiin tehdä, um, mikä on marksilainen, niin, Marks, niin, niin Mark, ä, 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 marksin kommunismiin viittaa. Äh, mutta hybridivaikuttaminen sasa leilee surkea tilanne, toivottavasti moderneja keinoista vastaan nimenomaan. Esim. ydinpommit on yksi sellainen. Onhan tuossa humanitaarisen kriisin mahdollisuus? Kyllä. Juuso, Juuso pääsi käyttämään custom emojeja. Turvapaikkahakemusten vastaanottamista ja rajan ylityspisteitä, mitä Suomessakin on tehty. Ja sen lisäksi se työkalu, mitä nyt eniten niin EU-puolella ja EU-oikeudessa on tuotu esille, on tämä Eli sitten tällaisessa tilanteessa olisi mahdollista käsitellä hakemuksia rajan lähettyvissä ja nopeutetussa menettelyssä. Ja tässä uudessa maahanmuuttopaktissa, mikä EUssa on juuri hyväksytty, niin siinäkin tämä rajamenettely on yhtenä elementtinä mukana. Ja sitten siinä myöskin todetaan, että ihan suoraan liittyen välineellistettyyn maahantuloon, että silloinkin, kun vastataan siihen ilmiöön, niin pitäisi noudattaa näitä keskeisiä periaatteita, esimerkiksi kunnioittaa palautuskieltoa. Anders adler ja Jani Mäkelä, miltä nämä vaihtoehdot kuulostavat? EU-sta apuja tai muut keinot käyttöön? Niedät Anders adler No isossa kuvassahan olisi hyvä saada EU-tasolla ratkaisu, joka olisi kaikkialle sovellettavissa. Oikeuskanslerin lausunnoissahan sinänsä puhuin myöskin tästä, tästä että kun, kun tässä nyt lain tavoitteena on saada alueellisesti rajattu, ajallisesti rajattu äh, rajoitus näiden vastaanottamiseen, että, että sitten voisi muualta hakea, hakea turvapaikkaa. Eli jos jos yksi kohta itärajasta on kiinni, niin toinen vaikka voisi olla auki tai joku, joku muu piste. Hän piti sitä tärkeänä niin kuin omassa, omassa argumentaatiossaan. Ja, ja tietenkin tässä koko paketissa niin, niin on myöskin selvät maininnat siitä, että kaikki muut keinot pitää, pitää olla käytössä. Eli rajamenettely tietenkin on yksi niistä, kunhan kunhan siitä päästään päin. Tuossa edellä Matti Koskinen ihmetteli, että hallitus ei ole EUsta pyytänyt apua. Miksi ette ole sitä tehnyt? E Peruslakivaliokunta kiinnitti, kiinnitti tähän, tähän myöskin huomiota, oli ilmeisesti myöskin kaivannut tarkempaa, tarkempaa selvitystä siitä. En osaa nyt avata valmistelun taustoja, mutta, mutta on tietenkin aina syytä pohtia, pohtia kaikkia vaihtoehtoisia polkuja. RKP heittää kapulaa rattaisiin selvästi. Ähm, must... Jos mä teen pelkästään tämän, tämän jäbän esiintymisellä, teen. teen arvion siitä, että äänestääkö RKP puolesta vai vastaan, niin mä veikkaan, että RKP vastaan. Koska, koska jäbä on oikeasti silleen, niin perustuslaki on valiokuntakin olisi halunnut sitä, mutta mä en tiedä minkä takia näin ei olla tehty. Ähm, Tämä on, Petteri Orpo kiristelee hampaita tällä hetkellä. Tämä ei ole mukava lausunto sille kuulla on, ollaan sellaisen pohdinnan kautta, kautta päästy mm. tähän. Jani niin Mäkelä. Niin nyt täytyy muistaa, että tämän välineellistetyn maahantulon takia tällä hetkellä tilanne on se, että koko itäraja on täysin suljettu myös kaikilta lailliselta liikenteeltä. Eli nyt on jo jouduttu lähtemään näinä äärimmäisiin toimiin pitkäkestoisesti tämän tilanteen ratkaisemiseksi. Eli ei tässä nyt niin auta käydä viihastelemaan ja sanoa, että EUlta haetaan apuja. Tästä täytyy löytyä kansallisia ratkaisuja viime kädessä tämän tilanteen hoitamisia Suomen rajalla. Ei, ei kysymys ole, että ei olla konsultoitu. Konsultoiminen on niin sanotusti ilmasta. Se on, se on vaan ilmasta informaatiota ja apua ja tukea. Niin ei se ole mikään, että et, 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 ei auta nyt, ei kun sitten oikein haittaa. Se ei maksa sulle mitään. Teille. Teillä, teillä on kyllä mahdollisuus konsultoida EU-ta. Niin Tämä tää ei, ei vastauksena, ei vakuuta minua. Suomi on myöskin eu ja Suomi myöskin suojaa sitä EU-aluetta tältä välineelliseltä maahanmuuttoliikkeeltä. Tässä keskustelussa sotketaan tahallaan, nyt todennäköisesti uskoisin, että tahallaan maahanmuuttopolitiikkaa, turvallisuuspolitiikkaan. Tämä ei ole maahanmuuttopoliittinen kysymys. Tämä on vieraan valtion vihamielisen hybridivaikuttamisen torjumista. Nämä raja, rajamenettelyt, vastaavat asiat liittyvät tähän normaaliin muuttoliikkeeseen, spontaaniin muuttoliikkeeseen, aitoon turvapaikanhakuun, joka kumpaankaan tämä ilmiö ei edusta. Matias Mäkinen, te ette ole vielä kantaneet, kertoneet, niin kuin kävi tässäkin ilmi, STP, jos olisitte edelleen hallitusvastuussa, miten te ratkaisisitte tämän itärajan välineellistetyn maahantulon? Tämä EU-keskustelu, tässä käydään, on erittäin olennaista, ja niin kuin Martti Koskeniemi käsken toi esiin, jos Suomessa nyt säädetään laki, joka on Maa. ristiriidassa niin. EU-oikeuden kanssa, niin sitä ei todennäköisesti pystytä edes soveltamaan käytännössä. Sen takia nyt täytyy hallintovaliokunnassa varmistaa se, että tämä on EU-oikeuden mukaan. Tämä jäbä näyttää siltä, että tämän pitäisi olla Tommo Finland lakanoissa niin kuin 100 prosenttia. Semmoinen nuorempi, nuorempi ää, äm, vähän, vähän, ehkä nörtti, ehkä vähän ujo. sen liittyy muiden, muiden vähän seksikkäämpien viiksivallujen kanssa. EU. Tasolla on ihan viime vuosina käyty tätä välineellistämiskeskusteluakin, niin kuin Li Andersson kertoi, tästä on oikeustapauksia, mutta on myös välineellistämisasetus, joka on tullut voimaan kesäkuun alusta. Siinä on otettu kantaa siihen, miten jäsenmaat voivat tämmöiseen maahan maahantulon tilanteeseen vastata. Ja on myös todettu, niitä niin tässä -asetuksen laatimisessa kuin koko tämä Loro, eu maahanmuuttopakti Orpo, Orpo Että näitä kansainvälisiä ihmisoikeussopimuksia Loro. tulee noudattaa kaikessa päätöksenteossa, kun tätä äh, ruvetaan käyttämään Me olemme joka tapauksessa, tulemme olemaan sidottuja niin tähän kansainväliseen oikeuteen kuin EU-oikeuteen, riippumatta siitä, että mikä se suomalainen lainsäädäntö on. Joten kyllä meidän vastuullinen vaihtoehto tällä hetkellä olisi se, että Suomessa vaadittaisiin lainsäädäntö, joka noudattaa sekä kansainvälistä että EU-oikeutta. Silloin se saataisiin varmimmin käyttöön, saataisiin tuki myöskin tähän toimeenpanoon muilta EU-mailta ja, ja sen kautta hoidettaisiin. Mm. Kysyn vielä ihan, ihan tarkistuksena, kun edellä asiantuntija sanoi, että mitään sellaista oikeudellista, oikeudellisesti hyväksyttyä keinoja, joilla estettäisiin turvapaikanhaku, mm. ei ole. Niin onko siis STPn kanta se, että sellaista ei tarvita eikä haluta? Jos on niin, että ei ole tapaa kansainvälisoikeuden ja EU-oikeuden puitteissa varmistaa se, että tämä tilanne saadaan haltuun, tai ta lopetetaan turvapaikan haku kokonaisen rajalla, niin silloin sellaisen säätäminen ei todennäköisesti johda siihen, että sitä lakea pystytään edes soveltamaan. Eli kyllä nyt täytyisi löytää hallintovaliokunnassa tai sitten ministeriön uudessa valmistelussa sellainen vaihtoehto, joka pystytään myös käytännössä viemään toimia. Anders mm. että... arsat Näitä kansainvälisiä sopimuksia, ihmisoikeussopimuksia, niitä haastetaan ympäri maailmaa. Ja, ja, ja senkin takia, jotta niitä ei lähdettäisi laajemmin avaamaan ja haastamaan, olisi hyvä mm. löytää keino sitten hoitamaan tällaista kohtalaisen uuden näköistä vaikuttamista, joka sitten jatkuessaan, ellei me löydä keinoja sitten uhkaa murentaa sitä järjestelmää, mitä meillä on. Aikaisemmin sitä on toki tehty, on tehty liettuassa Puolassa, mutta se on kuitenkin kohtalaisen uusi ilmiö, joka vaatii omat ratkaisunsa. STP-linjassa voisin sen vielä sanoa, että mehän muodostamme tähän kannan vasta siinä vaiheessa, jos nämä ennakkoehdot, jotka alussa mainitsin, tulee täytetyksi. Siinä vaiheessa STP ottaa ryhmästään käsittelyyn, sitten teemme päätöksen siitä, että tehdäänkö meillä jotain ryhmäpäätöstä ja minkälainen kanta, me sitten mahdollisesti on. Että nämä ennakkoehdot, jotka olemme asettaneet tälle käsittelylle, koskevat sitä, että tätä hallintovaliokunnan käsittelyä voidaan viedä eteenpäin. Se, miten salissa sitten lopulta käydään, niin siitä keskustellaan sitten, kun nähdään hallintovaliokunnan mietintö. Mistä oleellista on kuitenkin ymmärtää se, että yhdessäkään näissä olemassa olevista oikeustapauksista, joka liittyy tähän Puolan ja liittyen tilanteeseen, on paljon puhuttu siitä, että että siinä ei ole käytetty tätä välineellistämissanaa johtuen siitä, että sitä ei ole erikseen nyt säädettynä voimassa olevissa ihmisoikeussopimuksissa, yhdessäkään sellaisissa oikeustapauksissa, eikä myöskään tässä uudessa EU-maahanmuuttopaktissa, missä vielä erikseen käytetään sitä välineellistettyä mm. maahanmuuttoa, sitä termiä, niin missään ei ole mitään tukea sen kaltaisille työkaluille ja toimenpiteille, mitä Suomen nyt esitetään. Mutta mä haluaisin hirveästi kuulla sen vasemmistoliiton vastineen. Niin se on oikeasti nyt se, mitä mä haluaisin kuulla. Niin jos Venäjä masinoi, Suomen rajalle sanotaan nyt vaikka 100 000, 100 000 turvapaikanhakijaa yhtäkkiä. Jos niitä ei voi käännyttää pois, mitä me sitten Toki jos niitä on 100 000, niin, niin sitten on lakusessa. Jos ne haluaa tulla raja yli siinä kohtaa, niin ne tulee raja yli. <tuhut> mutta tota, tota, ei, mutta niinku yleisesti... Niinku... Se, minkä takia tämmöinen poikkeus, poikkeustila halutaan asettaa, on se, että et, et, ei olisi houkuttelevaa lähettää Suomen rajalle äm, maahanmuuttajia. Se, niin se on se, minkä takia se on, on, on haluttu laittaa pystyyn poikkeustila rajalle. Haluaisin kuulla oikeasti sen vasemmistoliiton vastineen. Ei EU-oikeuden puolelta tässä uudessa paktissa eikä missään edes olemassa olevissa oikeustapauksissa, josta voisi ikään kuin vetää sellaista johtopäätöstä, että olisi oikeudellisesti niin kuin sallittua ja ok käännyttää ihmisiä rajalla, turvapaikka hakevia ihmisiä ilman hakemuksen vastaanottamista, ilman sen käsittelyä ja ilman oletetaan, oletetaan, hetki keskustelun tähden, että näin olisi, että mitään sellaista lain mukaista ikään kuin hyväksyttyä keinoa ei ole pysäyttää kokonaan hakua. Niin mikä olisi perussuomalaisten ratkaisu? Haluaisitteko siitäkin huolta? Aivopestojen lampaiden apu ry sanoi, kun olemme jälleen osa äiti Venäjää, niin sen jälkeen meillä on turvalliset rajat. Okei, okay. mielenkiintoista. Perusoikeudet ovat aina jännitteisiä keskenään. Eli muusella vaikka koronan aikaa, te olette silloin hallituksessa, te suljitte Uudenmaan rajan suomalaisten liikkumiselta. Te rajoititte ihmisten elinkeinoharjoittamisen oikeutta, te pistitte koululaiset pois kouluista, koska oli sitä voimakkaampi perusoikeus oikeus elämään. Se oli se perustelu silloin. Mm. Eli ja perusoikeudet sen... ovat aina keskenään jännitteisiä ja ristiriitaisia. Mm. Ja nyt puhutaan siitä jännitteestä, onko Venäjällä oikeus hybridivaikuttaa Suomea, onko Suomella oikeus alueelliseen koskemattomuuteen ja sen päättämiseen, ketä tänne maahan voi tulla li on vastaa ihan suoraan tähän, turvallisuusnäkökulmaan. Mm. Minun nähdäkseen tämä ei ollut huono haasto Jani Mäkelältä. Toki niin kuin voi olla, että mä vain niin sivistymätön, että mä en heti keksi sitä, että, että mikä olisi paras tapa lähteä tähän inttään vastaan. Mutta niin kuin, se ei ollut hassumpi sitten kuitenkaan. Se on totta. Ähm, kun Vasemmistoliitto oli hallituksessa, niin laitettiin uuden raja ja laitettiin kiinni. Sillä suojeltiin meidän kansallista turvallisuutta. Toki, mikäli en väärin muista, niin muistaakseni persot vastusti sitä. Et, et, ehkä tämä on niin enemmän oppositio-hallitusvastuu-vastakkainasettelu, mutta niin silti, jos se jätetään huomiota, niin silti. No, äme, niin kuin tässä on todettu myöskin <coughs> asiantuntijoiden toimesta, niin ne tietyt ehdottomat perusoikeudet, jotka on tavallaan meidän ihmisoikeuslainsäädännön ytimessä, Niistä pitää huolehtia myöskin silloin, kun tehdään aivan oikeutetusti toimenpiteitä ja päätöksiä kansallisen turvallisuuden varmistamiseksi. Eli ne on sellaisia, joista ei poiketa edes silloin, kun on joku tällainen kriisitilanne tai hätätilanne. Sitten mitä tulee tähän välineellistettyyn maahantuloon, niin on hyvä muistaa myöskin se, että ne esimerkit, mitä meillä on Euroopasta, niin se syy, minkä takia se on niin kuin toimiva tapa vaikuttaa toisiin valtioihin, on se, että niiden ihmisten joukossa voi olla kyllä ihmisiä, joilla on aivan perusteltu niin kuin syy jättää turvapaikkahakemus tai ainakin sellainen tausta, että on perustellut syyt käsitellä, selvittää sitä niiden niin kuin, turvapaikan tarvetta. Ja, ja tästä esimerkiksi myöskin tähän rakentuneen Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen päätökset puolesta. Tiedetään, että Suomen itärajan yli tulleista hyvin harvaan saanut turvapaikkaa, mutta moni on esimerkiksi tullut sellaisista maista, josta yleensä on saatu turvapaikkaa. Tämä ilmiön luonne on täysin erilainen. Me kaikki tämän, tämän pöydän ääressä tiedämme, että todellisuudessa tilanne on se, että Venäjä organisoi väkeä niistä maista. Siellä maksetaan isoja summia ihmisellä kuljettajille, niin ne henkilöt eivät ole siellä maassa suojelun tarpeessa, ne henkilöt eivät ole Venäjällä suojelun tarpeessa, niitä henkilöitä työnnetään Suomeen tarkoituksellisesti Venäjän hallinnon ja ihmisalakuljettajien toimesta. Ja tällaista ilmiötä, kun lähdetään puolustelemaan tällä juristerialla, mitä tämä... ensinnäkin, niin kuin ongelma nyt tässä on niin kuin se, että tämä keskustelu on polarisoitunut. Toinen sanoo ihmisparta, toinen sanoo, että ei niillä ole mitään hätää. Ei, niin kuin, niin kuin joku, joku, chatissa tuossa mainitsi aikaisemmin, että, että, ne, joita, ne, ne siirtolaiset, joita tungetaan Suomen rajalle, on ollut kymmenen vuotta Venäjälle, ei niillä ole mitään turvallisuus siellä, ne tarvitse turvapaikkaa. Sehän on jotain, mitä me ei voida tietää. Ensinnäkin me tiedetään, että Venäjä ei ole turvallinen maa asuu ylipäätään. Jos, jos ähm, Venäjä, Venäjä menee hallintoon myöten menee sanomaan jollekin turvapaikka, että, niin kuin, niin kuin lopulta turvapaikkaa hakevalle perheelle Suomesta, että menkää Suomen rajalle. Um, mitä luulette tapahtuu, jos ne sanoo, että no ei mennä? <laughs> ja se Venäjä kun ei ole semmoinen turvallinen liberaalidemokratia toisi kuin me. Että, että, niin kuin, se on ihan mahdollista, että niillä on ihan oikea hätä. Um, jotain, mitä Jani Mäkeläkään täällä ei halua niin kuin hyväksyä, että niillä voi olla oikea hätä, ne. Niin voi oikeasti olla vaarassa. Ä, äm, sanot, mitä FSBlle ei, niin näetkö seuraavaa päivää enää? Et, et, niillä voi olla ihan oikea hätä. Äm, se on jotain, mitä, minkä Lee Anderson tajuu, mutta niin kuin, jotain, mihin Lee Anderson ei ota kantaa, on se, että et, no, mitä pitäisi tehdä siitä huolimatta. Et, et, ei, niin kuin, niin kuin, niin kuin, pitäisikö Suomen vaan pyllistää sit Venäjälle olla sinne? Joo, joo, laita tonne vaan, laita tonne vaan kyllä me otetaan, kyllä me otetaan ne kymmenet, sadat tuhannet turvapaikanhakijat, kun te haluatte niitä tänne laittaa. Niin se on edelleen se vastausta. Esitetään näistä perusoikeuksista, niin tilanne on varsin erikoinen. Kukaan, eihän kukaan, sitä ilmiötä ole puolustellut. Sitä, että, on juuri kysymys tässä. <laughs> ei vaan nimenomaan siitä, että se iso arvovalinta, mikä nyt tehdään... Eikö se mene miele läpi silti, jos vasemmista vihreät vastaisi kieltävästi, jos siis loput puolet täydessä osa niistä äänestä puolesta? Ähm, mun mielestä oli vissi joku, joku tyyli, että, että jos vasemmista vihreät äänestää vastaan, niin, niin pitäisi olla tyyli kymmenen, kymmenen kansanedustajaa lisää pitäisi vastustaa. Että et, se ei riitä jo tosiaan, että vasemmisto ja vihreät vastustaa. Pitäisi olla muista puolueista kymmenen, kymmenen kansanedustajaa kansanäänestymässä vastaan. Tai jotain muuta vastaavaa. Pelkkä vihreät ja ei riitä. Tästäni on se, että kun me etsitään keinoja vastata tämän kaltaiseen ilmiöön. Tulkaa lyömään mua lapiolla päähän, että pysyn hereillä. Mä lupaan Pinjaa, että jos sua tulla lyömään lapiolla päähän, sä et pysy hereillä yhtään sen paremmin. Tehdäänkö Suomessa lainsäädäntöä päätöksiä? jolla me tietoisesti, minun tietääkseni ensimmäistä kertaa, kansallisella lailla lähdetään tietoisesti rikkomaan EU-oikeutta, kansainvälisiä ihmisoikeussopimuksia ja meidän omaa perustuslakia. Minun mielestäni olisi paljon... No niin, laittakaa aivopesto lampaiden, lampaiden apuarry ulos Kiitos. Isampaa meidän selvä, selvä kysymys löytämään sieltä. sellaisia työkaluja, jotka olisivat näiden oikeudellisten normien kanssa sopusoinnussa. Niin, Anderssonen, selvä kysymys ja vielä hallituspuolueen edustaja Anders sille mahdollisuus vastata. Jo, me tiedämme, että mitkä on, tai voidaan aavistaa mitkä on Venäjän tarkoitusperät. Toisaalta on niin kuin luoda tämä niin fyysinen paine tuoda ihmisiä ää, rajan yli, mutta toisaalta... Hei rakas vaimoni, mitä kuuluu? Oletko sinä vapautunut talon, talon laittamisvastuusta? Myös myöskin niin kuin haastaa meidän järjestelmää, ja siksi on tietenkin niin oleellista, että, että miten me tähän vastaamme. Ja, ja on myöskin tietenkin niin, että riippumatta siitä, että millä tavalla ihmisiä tuodaan rajalle, niin me ei voida ennakolta sanoa, että ovatko turvapaikan mm. tarpeessa vai, että vai ei. Ja siksi on oleellista, että, että nyt se myöskin käsitellään sitä puolta, ja, ja pohditaan sen yksilön asemaa ja miten... miten. Moi moi moi, On bussissa matkalla kotiin, tai siis keskustaan. Okei, okay. no mutta sinä oot nyt vapautunut sieltä. Hienoa työtä kultaa. Nyt, nyt on... Nyt on Pikkusiskolla hienot hyllyt varmasti. Sieltä sitten kotiin. No niin, okei. Ähm, sinä olet kohta poliisi sitten täällä. Se saadaan mahdollisimman kestäväksi. Ja kuten oikeuskansleri sanoi, aina mahdollistetaan myöskin jokin muu Matias mm. Mattias, Mäkynen, viimeinen kysymys tästä aiheesta sinulle, koska kaikki odotamme nyt STV-kantaa, niin milloin se on valmis? Sitten kun hallintovaliokunta saa sen valmiiksi, kokoonnumme sitä. Joo, mutta sunnuntaina menen takaisin. Okay, vittu, valmista vielä, okei. Okay. Sad. No mutta ei on vielä pari päivää. Älä huoli rakkaan. ...käsittelemään. Jos tämä ihmisoikeusvelvoitteiden mukaisuus saadaan äh, turvattua, niin uskon, että voimme äh, saada jopa yksimielisen päätöksen. Mutta jos se on epävarmaa tai jos se kyseenalaistuu, jos teemme tietoisesti päätöstä siitä, että rikomme kansainvälistä oikeutta ja omaa perustuslakiamme, niin silloin on mahdollista, että tätä viittä kuudesosaa ei eduskunnassa lopulta ole. Olen kiitoksia teille kaikille tästä keskustelusta. Kiitos. Joo, kyllä tosiaan viisi saa kansanedustajista pitäisi äänestää, pitäisi äänestää tota, tota, lain puolesta, että se menisi läpi. Um, tämä on tullut eilen. Joo, eilen on tullut. Hyväksytäänkö käännytyslaki? Um, Oras Tynkkynen, Vihreitä ja Ben Sytskovits kokoomuksessa kaiketi vähän ottamassa, niin kuin täällä sanotaan, debatoimassa. Väittelyä. We, we do love some väittelyä. Let's go, väittely on bangereit. Paitsi silloin, jos väittelemässä on kaksi seniiliä vanhaa miestä. mun um, no sukkahousut repes harvelista. Kuuluvaa krats. Niin, siinä aika usein kuuluu krats. Mä nyt yhtä komeet viikset kun Matias Mäkysellä. Sitten täytyy vaan kasvattaa. Ei siinä muu auta. Mikä on käännytyslakka? päivän tärkein kysymys. Avaanko Dumle vai Mustikkapatser-levyn? ehdottomasti. Let's go. Notu vastas väärin. Mä en tiedä, väärin vastaamisen takia pitäisikö mun estää se. Okei, nyt saadaan vähän väittelyä. Vähän, vähän virtaa tähän päivään. Käännyttyslain kohtalo ratkeaa perjantaina. Ai niin joo, ääni, koska tää on yle. Naton huippukokous on käynnissä erittäin kireässä tilanteessa, jossa Yhdysvaltojen sitoutuminen Natoon ei ole kiveen hakattu. Kestääkö Naton yhtenäisyys? Tervetuloa a -Studioon. Kiitti. Mikä on käännytyslaki? Käännytyslaki on lakiesitys, jonka mukaan Itärajalta voitaisiin käännyttää turvapaikanhakijoita ilman turvapaikanhakukäsittelyä hakukäsittelyä tai muuta. Sitä ollaan nyt tässä, tässä striimissä käyty läpi pitkälti siihen liittyvää keskustelua. Tämä käännytyslaki, lakiesitys, käännötyslaki, lakiesitys. Ja on, on ristiriidassa EU-lain kansainvälisten ihmisoikeussopimukseen ja Suomen perustuslain kanssa. Se on suuri kysymys. Sen, sen pointtina on ähm, ehkäistä tai estää Venäjän hybridivaikuttamista Suomen itärajalla. Kiistelty ra la la laki. Kiistelty raki. Kiistelty laki. Esitys. Tämä juontaa vituttaa mua jostain syystä. Tää jäbä. Mä, mä, mä ymmärrän, ymmärrän täysin. Se on, se on tosi huono. Se on tosi huono. Se on kaukana objektiivisesta. Ähm, tai kun mä sanon tosi huono, niin ei nyt tosi huono. Niin kuin huonompikin voisi olla, mutta niin kuin ylen, äh, ylen mittakaavassa se on kehno. Mä oon samaa mieltä siitä. Eduskunta äänestää siis perjantaina laista ja hallitus on väittänyt, että laki on ainoa mahdollinen järkevä ratkaisu ja välttämätön. Miltä tämä perustelu kuulostaa, Oros Tykkönen? No jaan täysin sen hallituksen näkemyksiä, että me tarvitsemme lisäkeinoja parantaa meidän rajaturvallisuutta ja vastata Venäjän ihan aitoa hybridiuhkaan. Olli, miksi Dumle oli väärä vastaus? Koska se on pahaa. Tai iso pahaa, mutta niin kuin, niin kuin Dumle, Dumle, suklaa, niin Dumle suklaalevy on tosi epänautinnollinen syödä. Katsokaa, Orpo tuli takas. Orpo on käynyt jossain muualla, nyt tuli takas. Tota, tota, ähm, Dumle on, se on semmoista pehmeää suussa sulavaa toffeeta. Mutta se on jotain vitun kovaa, kun se on suklaa levyssä. No bueno. No bueno. Multa lähti hammas dumlen takia. Ihan oikein sulle pinja. <coughs> Jatketaan. Mutta tässä hallituksen esityksessä näitä vaihtoehtoisia ratkaisuja on tarkasteltu. Kuus HD sanoo, puristin pari sitruunaa, äh, puoleblutran puole blutran, tuoppi, varmaan puolen litran, tuoppi ja sitten sokruun makeutusta varten seitsemän tuntia. Ihan hiton kova. Mä en epäile sitä, että se on hiton kova, mutta mulla ei ole mitään vitu hajua, mitä sä oikeasti teit. Mulla ei ole mitään hajua, mitä sä teit. Muuta kuin, että sä puristit sitruunaa ja laitoit sokeria ja sitten meni seitsemän tuntia. Mä, muuta, mä, en, mä, mä en ymmärtänyt muuta. Täällä sataa, haistakaa kaikki paska. Ähm, kyllä, haistan paskan. Jatketaan. Ohuesti, niin kuin perustuslakivaliokuntakin omassa lausunnossaan myönsi. Ja olisi tärkeää hakea sellaisia ratkaisuja, jotka pystyvät saman aikaan parantamaan Suomen turvallisuutta, mutta pitävät kiinni Suomelle tärkeistä ihmisoikeuksista. Nämä ei ole hyvät lasit. Miksi sulla on tuommoiset lasit ihan oikeasti? Niin kuin, mikä, mitkä on nämä gapit täällä? Nää niin nämä gapit ei, ei sovi mihinkään lasityyppiin. Tämä nyt vielä menee blehoissa. Nämä ei ole hyvät lasit. En voi kannattaa tätä. Minkä lisäksi ne ei taida edes olla mustat. No bueno. Ja niistä perusarvoista, joille tämä yhteiskunta on rakennettu. No, pakasti millaisia. No, pitäisi luetella pitkä kirjo, mutta... on mahdollista, kyllä. On, on aivan täysin mahdollista, että mä on vaan väärässä meillä on tulossa käyttö, joka mahdollistaa sen, että turvapaikanhakijat voidaan säilyä rajalla ja siellä käsitellä, että onko heillä mahdollisuutta päästä turvapaikanhakuprosessiin. Yksi on. Keino. Tätä oikeusoppinaat ovat ottaneet esille, mitä Ben Syskovitsi vastaa, minkä takia tässä ei otettu sitä vaihtoehtoiseksi käyttöön, niin rajamme, siis rajalle tulee turvapaikanhakijoita ja siellä sitten käsitellään ö, näitä hakemuksia. Ensinnäkin tämä asia on ollut esillä nelisen kuukautta. Vihreällä on ollut neljä kuukautta aikaa ehdottaa näitä vaihtoehtoisia keinoja. Ei ole kuulunut, ei ole näkynyt mitä tähän rajamenettelyyn tulee, joka Suomessa tulee ensimmäinen yhdeksättä voimaan. Hmm. Se ei koske näiden maiden kansalaisia, joita Venäjä viimeksi Suomeen työnsi. Irakilaisia, niin syyrialaisia, perussuomalaisia. Se on retoriikalta paljon lämpänä perussuomalaista kuin kokoomuslaista. Niin Toki hän on niin kuin hyvin vanhan, vanhan kansan poliitikko, että et, sikäli se on ymmärrettävää, että retoriikka on erilaista, mutta niin kuin, se, se tapa, millä se puhuu oikeasti ää, on hyvin paljon lähempänä semmoista niin hostile perussuomalaista. No, en mä usko, että se loikkaa perussuomalaisia. Persot ei tykkää juutalaisista. <töntö> mut, mut. Se, on aina niinku, se, se, se on niinku pistää, pistää silmään tai, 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 käy korvaan, kun kuuntelee Beniä. Se kuulostaa aina vittumaiselta. <töntö> vähän niin kuin Joakin Vigelius. Ainoa vaan, että Ben tekee sen niinku vähän, en mä tiedä, tahdikkaammin, tahdikkaammin, ehkä vähän kypsemmin. Ehkä se on vaan se, että se on vaan vanhempi, niin sitten tulee semmoinen fiilis. Ja somalialaisia. Lain mukaan heitä ei voida. Olli, ottaa. älä lue mun pitkää kommenttia. Okay. Rajamenettely. Mitä olisi tyyppinen vastata tähän? Ei voida ottaa. No, toimiko tämä malli sitten? Ei yksittäisenä ratkaisuna, vaan tarvitaan laajaa kirjoitua ja Jos jatkan tätä listaa, me voitaisiin lainsäädäntöä parantaa sillä tavalla, että rajavartiolaitos voisi paremmin hyödyntää poliisin ja puolustusvoimien tarjoamaa tukea, jos rajalla on sellainen tilanne, että sitä tarvitaan. Näin. Meillä on mahdollisuutta saada EU-tukea ja sitä pitää hyödyntää paljon enemmän. Ja Näin. ajattelen myös niin, että jos meillä on todella niin vakava tilanne rajalla, että tämän käännetyslain käyttöönottoehdot täyttyvät, mm. niin sellaisessa tilanteessa. kuka nykyistä kansanedustajasta on toiminut pisimpään edustajana en tiedä, mutta tässä kontekstissa mä oletan, että se on Benikka, ähm, koska mä en muuten, muuten ajatt, uskoisi, että se olisi tullut sulla mieleen just nyt, mutta en tiedä, mä vaan veikkaan. Anteessa, meillä saattaa olla niin vakava tilanne, että myös valmiuslain ehdot täyttyvät, ja silloin tulee tarjolle myös koko valmiuslain tarjoama kirjoja erilaisia keinoja. Vihreät tarjoavat valmiuslakia, joka rajoittaa ihmisten perus- ja ihmisoikeuksia, nimenomaan suomalaisten perus- ja ihmisoikeuksia aivan eri tavalla. Se heille käy. Mitä tulee tähän koko kirjoon? Tässä samassa studiossa toimittaja Marja Sannikka kysyi kansainvälisen oikeuden emeritusprofessori Martti Koskeniemeltä, että onko olemassa mitään laillista keinoa, jolla voidaan estää Venäjää työntämästä näitä turvapaikanhakijoita Suomeen, eli voidaan olla ottamatta heidän kansainvälisen suojeluhakemuksia vastaan. Ja Martti Koskeniemi vastasi, ei ole. Siis ei ole. Kaikki nämä keinot, mihin Oras Tynkkynen viittaa, kaikki keinot liittyvät tämän tilanteen hallintaan siinä vaiheessa, kun nämä ihmiset ovat jo Suomen puolella. Eli... Kun tämän lain tarkoitus on toimia ennaltaestävästi, oh, lähettää Moskovaan okay. ja lähtömaihin viestiä, me emme ole avuttomia, niin miten se viesti toimisi tuolla lähtömaissa, jos sanomme, kyllä, kyllä, pääsette Suomeen, pääsette prosessiin – se riittää heille. He tietää, että heitä ei voi palauttaa. He tietää, että heillä on mahdollisuus lähteä eteenpäin muihin Sengemaihin, kuten Saksaan. Ei nämä tilanteen hallitsemisen keinot vain riitä. Tämä on ennaltaehkäisyyn pyrkivä laki, jolla pyritään ennalta estämään Venäjää työntämästä niin sanottuja turvapaikka-asemia. tähän kysymys kysymys, välikysymys? Hyvin vahva retoriikka, Karsei. Minusta tuntuu, että Tynkkynen kaksi kolme minuuttia on kerran vääntää about tässä kohtaa. Musta, mä, mä, kovasti veikkaan, että se on jaloissa koko tämän keskustelun ajan. <laughs> niin kuin, niin kuin, niin kuin ben, ben aloittaa vahvasti. Niin kuin ei voi muuta sanoa. Niin kuin, Onhan tämä niinku, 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 maalaan piroja seinille hyvin paljon, mutta niinku just tämä, että puhutaan ennaltaehkäisystä, jotain semmoista, mikä on tyypillisesti vihreiden retoriikkaa, puhutaan ennaltaehkäisystä nimenomaan. Tässä kohtaa niinku, niinku merkittävää on, että se, mistä, mistä Ben puhuu, ennaltaehkäisynä on jotain, jotain semmoista, mikä on ristiriidassa kansainvälisen lain kanssa ja Suomen perustuslain kanssa, jotain semmoista, mitä kokoomuslaiset, perustuslakia perustuslaki sanoo kannattavansa tappiinasti. Ähm, se on, se on niin kuin vahvasti ristiriidassa sen kanssa, mitä Ben sanoo, mutta toisaalta Ben otti heti lähtökohdan, että joo, nämä rikkoo kansainvälistä oikeutta, rikkoo ihmisoikeussopimuksia, me ei voida muuta. Mikä on vahva retoriikka? Se on populismia. Niin kuin, niin kuin vahvaa populismia sanoa, että, että joo, ää, mutta meille suomalainen on kaikista tärkein. Me pidetään suomalaista huolta. Ää, ää, me, me, me halutaan tästä niin paljon, että me ollaan valmiita rikkoa kansainvälistä lakia. Ihmisoikeussopimuksiin. Se, niin se on vahvaa populismia, ehdottomasti niin kuin, retoriikkaa viittavalle fasistista, mutta se on vahva retoriikka. <lopituloa> Siitä ei pääse mihinkään. Ähm, vahva aloitus. Kuka osaa kirjoittaa sen sukunimen oikein? Ähm, mä ehkä osaisin. Mä ehkä osaisin, mutta en ole varma. <lopituloa> rehellinen jos tätä lakia joudutaan tiukassa paikassa soveltamaan, niin tarkoittaako se siis sitä, että ei tämättä joudutaan tilanteeseen, jossa rikotaan näitä ihmisoikeussopimuksia? Tämän lain tarkoitus on ennalta estää. Ja kyse on siitä, että onko demokraattisella oikeusvaltiolla Suomella oikeus välttämättömissä tilanteissa yrittää estää Venäjää käyttämässä näitä ihmisiä asena aseena Suomella. Onko se vastoin perus- ja ihmisoikeuksia tai nykyisiä ihmisoikeuksia? Se on vastoin nykytulkintoja EU-oikeudessa ja Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa. Yhtään samanlaista keissiä ei ole. Tämä on 100 prosenttia samaa, mitä mä, Mäkin sanoin, että, että, että ihmisoikeussäädökset ihmisoikeus päivittyy jatkuvasti. Niistä sovitaan jatkuvasti lisää. Äm, riippuen siitä, että mikä on meidän globaali maailman tilanne, mikä on meidän Suomen sisäinen tilanne tai Euroopan sisäinen turvallisuustilanne, ihmisoikeussäädökset muuttuu ja päivittyy jatkuvasti. Meillä on tiettyjä ihmisoikeussopimuksia, joita me katsotaan merkittävinä virstanpylväinä, joihin me halutaan palata aina ja ja puhua siitä, että miten tämä on ollut kultastandardi ihmisoikeuksien toteutumisen suhteen, kuten tämä tekee. mahdollistaa sen, että ketään ei enää saa kiduttaa esimerkiksi. Mutta mut, asia on se, että, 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 että kansainväliset sopimukset päivittyvät jatkuvasti. Tervetuloa Arska. Ähm, huomenna nähdään. Ähm, mutta niinku tosiasia on se, että, että, et olisi sata, jos mä olisin Benin saappaissa, tämä 100 prosenttia, mitä mä itsekin sanoisin. <lusti> että, et, niinku, kyllä, tällä hetkellä, tällä hetkellä voidaan tulkita niin, että, et ollaan kansainvälistä, kansainvälistä, sopimista vastaan kaikessa. Tai joku voi sanoa, että tämä on jopa laitonta, mutta tosiasia on, että, et, onko kymmenen vuoden päästä enää? Onko viiden vuoden päästä enää? me viiden vuoden päästä mieltä, että tämä on nyt se meidän kultainen keskitie, mitä pitkin me kuljetaan? Se on tasatarkkaa se, mitä mä itsekin sanoisin. Tämä on jotain semmoista, mitä mä itse sanon, kun mä sanon, että äm, sukupuolen oikeus, oikeus, korjata sukupuoli on ihmisoikeuskysymys. <coughs> sä vastustat ihmisoikeuksia, jos sä vastustat sitä. Ja sitten perussuomalaiset sanoo, että näytä mulle joku ihmisoikeussopimus, missä todetaan, että, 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 että oikeus korjata sukupuolta on ihmisoikeus, ihmisoikeus. Ja, ja mä vastaan siihen, että, että niin. Sitä ei ehkä löydy tällä hetkellä mistään kansainvälisestä sopimuksesta, mutta niin kuin, ei kidutuskaan ole aina ollut kiellettyä, ei, ei orjuuttaminenkaan aina ollut kielletty. Että, että ne on asioita, mitkä muuttuu. Niin kuin, say, ben, ben tekee oikein hyvää työtä ollut vielä kummassakaan tuomioistumessa. Me emme voi etukäteen tietää, mutta se näyttää olevan ristiriidassa. Minä laitan pääni no, pantiksi. Mutta ei päätänyt näin helpolla, kun sanoit itse, että laillista keinoa ei ole, niin onko niin, että laittomuuteen syyllistetään tähän EU-lain ja ihmisoikeussopimusten Nyky. näkökulmasta, jos tätä lakia joudutaan soveltamaan? Nykytulkintojen mukaan niin voidaan sanoa, että kyllä, silloin rikotaan. Alkoos kesälomani on taas aika seuralla sun juttuja enemmän. No se on hyvä huomata. Toki muistutan teitä siitä, että minulla on kesäloma ensi viikolla. Toki materiaalia tulee ensi viikolla, mutta striimejä ei ole. Uh, um, pitkin viikkoa tulee tulee materiaali, on, on katsottavaa. Um, mutta striimejä ei ole ensi viikolla. Minulla on kanssa. Näitä sopimuksia. Tuli kyllä. mieleen, mun äiti on ollut paljon mua kohtaan sen jälkeen, kun sillekin sanottiin se, että mulla on ADHD. No hei, mukava kuulla. Mukava kuulla. Välillä sinkään toisinpäin. Um, Mukavaa, että äiti on ottanut tosissaan. Mutta yhtään vastaavaa keissiä ei ole ollut. Ja laitan pääni pantiksi siitä. Huom julkisesti tässä, että mikäli Suomi tämän lain säätää, niin Euroopan unionin komissio voi viedä Suomen Euroopan unionin tuomioistuimeen niin sanotulla rikkomusmenettelyllä. Laitan pääni pantiksi siitä, että Suomea ei viedä Euroopan unionin... Tämä on helppo lupaus antaa ja, ja tämä on nimenomaan populismi. Ja se johtuu siitä, että tällaista vastaavanlaista menettelyä ei haluta käyttää. Niin tämä on sama juttu kuin, Kevin Magnussenin olisi pitänyt saada kisabänni, koska se on saanut niin paljon rangaistuspisteitä, ja, ja, tota, sitten se kolaroi Monakossa Peresiin ja, ja myös Hylkki keskeyttää sen takia. Niin se katsottiin, että se oli, se oli ensimmäisen kierroksen incident, niin sitten ei tullut rangaistusta, koska ei ole pokkaa antaa ähm, bännejä kisasta. Meillä on aina, poik aina tällaisia poikkeusmenettelyjä, mitä meillä ollaan määritetty, mutta niiden käyttöön on niin, niin suuri kynnys, että ne hyvin harvoin toteutuu. Tämä on niin sanotusti ää, ää, helppo lupaus antaa. Joka, joka keskiverto kansalainen ottaa tämän silleen, vau vitsi, Ben on varma tästä. Tosiasia on se, että Ben on varma että ei koska Ben tietää, miten byrokratia toimii, miten EU toimii, miten kansainvälinen, kansainväliset suhteet ja sopiminen toimii. Tämä on nyt nimenomaan, nimenomaan populismia, mutta <coughs> hei, keep it real tuomistumme, koska komissiossa ja muualla... silti niin toimii. ei voi muuta sanoa. Toimii. Ymmärretään tämän lain tarve, ja tässä on pyritty minimoimaan monin tavoin niitä mahdollisia ristiriitoja, mitä olisi. Okei, otetaan tässä välissä, ennen kuin vastaa, niin päivän yksi uutinen, nimittäin tänään oikeuskansleri ja eduskunnan oikeusasiamies, tämä on nyt toisaalta näkökulma, ovat kommentoineet Hesarille, että käännytyslaki voidaan säätää, koska vastaavanlaisesta välineellistetystä tulosta ei olisi ennakkotapauksia eurooppalaisessa oikeudessa. Niin vakuuttaako tämä perustelu siis sille, että käännytyslaki voitaisiin hyväksyä? Ei. Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on käsitellyt useita tapauksia, joissa on ollut kyse välineellistetystä maahanmuutosta. Ne eivät ole identtisiä Suomen tilanteen kanssa. Siinä mielessä he ovat toki oikeassa. Mutta niissä on ollut kyse välineellistetystä maahanmuutosta. Ja Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on jokaisessa tapauksessa, jossa on näitä kysymyksiä käsitelty, pitää nyt tiukasti kiinni niistä ihmisoikeussopimusten tulkinnoista, joihin Ben Shyskovic tässä edellä viittasi. On hyvä. Bussis tulos kotiin. Tervetuloa kotiin, rakkaani. Nähdään kohta. Jos että ben tässä nosti esille sen viestin, minkä lähetämme paitsi Venäjälle myös näihin lähtömaihin. Meidän olisi tärkeää lähettää näiden ihmisten lähtömaihin viesti, että Venäjän kautta ei kannata tulla, koska Venäjä ei ole turvallinen maa. Jos hakeutuu Venäjälle, niin vaarantaa oman itsensä. Haluaisin näyttää tämän jäbän, tynkkys kakkosen, haluaisin näyttää viihteellä. Silloin sillä on kaksi, kaksi korvakorua lehdessä. Sen, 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 sen silmälasit ei todellakaan sovi tämän puvun kanssa niin kuin, niinku, tämä on joka lähtee rilluttelemaan tosissaan ja näyttää vitu hyvältä, kun se on bailaamassa. On niinku, tässä nyt, taan, niinku, se näyttää siltä, että se olisi tullut suora bileistä tänne, jos oli, on unohtanut, unohtanut, vaihtaa, unohtanut, ottaa puvun kanssa sopivat silmälasit mukaan ja unohtanut ä, ä, ottaa toisen korvakoruista pois. Niinku, nyt se on se, mitä on tapahtunut. Mä oon varma siitä. Ja Se on vaarallinen reitti näille ihmisille itselleen. Ja pahimmassa tapauksessa Venäjä saattaa pakottaa näitä turvapaikanhakijoita rintamalle Ukrainaan, niin kuin olemme kuulleet. Teidän tavalla, jossa me emme estä Venäjää käyttämästä näitä ihmisiä Suomea vastaan, niin me lähetämme sen viestin, että Venäjän kautta kannattaa tulla, koska pääsee Suomeen, pääsee tähän prosessiin, vaikka tilannetta pyrittäisiin sitten hallitsemaan. Ben vaihtonut aihetta. Lähetämme viestin, että Venäjän kautta kannattaa tulla. Siitähän tässä ei ole kysymys, kun puhutaan hybridivaikuttamisesta. Se ei ole se, mistä se on ollut kysymys, vaan siitä, että Venäjä lähettää Venäjällä olevia turvapaikan, Venäjällä olevia maahanmuuttaja hakijoiksi Suomen rajalle. Siitähän me puhutaan, ei siitä, että kannattaako Venäjän kautta tulla. Se on aivan täysin toinen aihe. Se, se, ei liity tähän millään tapaa. Mutta tunnistaako keskiverto ihminen, että Ben vaihtoi vähän standardia? En usko, että tunnistaa. Kun mainitsit apulaiso, anteeksi, oikeuskanslerin ja eduskunnan oikeusmiehen huom. Ne, jotka ovat tämmöisiä institutionaalisia perus- ja ihmisoikeuksien soveltajia, kuten oikeuskansleri, oikeusasiamies, perustuslakivaliokunta ja Pauliine Koskelo, entinen korkeimman oikeuden presidentti, nykyinen Euroopan ihmisoikeustoimiston jäsen, kaikki ovat antaneet toisenlaisia tulkintoja kuin tämä akateeminen professorikunta. Mikä on ero? Näillä institutionaalisilla soveltajilla on ratkaisupakko ja vastuu tekemistä ja ratkosta. Näillä akateemisilla tutkijoilla, joilla on oma arvonsa, en sitä ollenkaan kiistä, ei heillä ole mitään vastuuta, ei heillä ole mitään ratkaisupakkoa. He voi miettiä, että ei oikein tunnu olevan so- Herranen aika, se on vittumainen. Tämä tuntuu ihmiseltä, joka pitää itseään tosi arvokkaana, omaa työtään merkittävämpänä kuin kaikkien muiden työtä, koska ei heillä ole ratkaisupakkoa, ei ole mikään haukku. Vaan se, että jollain ei ole NS-ratkaisu tarkoittaa sitä, että ne voida, voi analysoida tilannetta tai lakiesitystä ulkopuolelta ilman, että niiltä vaaditaan yhtään mitään sille, että ne pystyy osoittamaan ristiriidat, laittomuudet ja ihmisoikeusrikkomukset. Että, että, niin kuin ben vääntää sen nyt siihen, että, että puolueellinen asiantuntija on parempi kuin puolueeton asiantuntija. Ja jokainen meistä ymmärtää pelkästään maalaisjärjellä, että, että, että se ei ole totta. Mutta niinku, niinku, tämä on vahva retoriikka. Mä voin kuvitella, että tämä uppoo hyvin moneen suomalaiseen. ja tässä on aika mielenkiintoinen ero. Alhaalla oli sellainen logiikka, että jos mies pitää korvista vaan toisessa korvassa, niin se on homo. Um, meillä, oli, meillä oli niin, että jos pitää vasemmassa korvassa vaan, niin on homo. Jos pitää oikeassa, niin ei ole. Valitse, jos toisinpäin, mä en muista. Oikea korva on homoille. Okei, muistin just väärinpäin. Kaksi hyväksyi, että laki voidaan säätää. Valiokunnan kaikki juristijäsenet, joita on noin kolmasosa, kaksi entistä Pevin puheenjohtajaa, kaikki hyväksyivät. Sen sijaan kaksi maalikkoa, jotka ovat hyviä ihmisiä ja hyviä poliitikkoja, he olivat vastaan. Oras Tympinen, mitä vastaan? Mä oon siis homo. Ei kun nyt sitten olekaan. Mä oon homo. Mulla on täällä korvissa. Orpo, voitko mennä pois siitä? Mene pois, Orpo. Me kuivattelemaan siipiäsi muualle. Um on bi mulla on molemmissa. Entä jos ei kummassakaan, mitä silloin on? Tämä ei toki ole mitään uutta. On siis ennenkin kuultu paljon puheenvuoroja, jossa vähätellään meidän johtavien oikeusasiantuntijoiden arvoja ja merkitystä tässä prosessissa. Perustuslakivaliokunnan kuulemiset olivat hyvin mielenkiintoisia siinä mielessä, että käytännössä kaikki tästä valmistelusta ja meidän valtiohallinnosta riippumattomat asiantuntijat hyvin yksiselitteisesti tyrmäsivät esitetyn käännön. Joo, ei ole mitään vastuuta. Kansainvälisten sopimusten, EU-oikeuden ja perustuslaki ja, samat... ja samat... Yksi kerrallaan, ah, Okei. Okay. Samat Kyllä. No, <laughs> jos samat... olet jatkaa, samat... niin sitten. Saanko sanoa? Samat asiantunt... mm -hmm. Ihan nimeltä mainitin, Tuomas Ojanen, Leino, Milka Sormunen, pitivät rajavartiolain 16 pykälää, jonka eduskunta sääti vihreiden myötävaikutuksella yksimielisesti. Vain Anno Turtiainen, valtakuulun kun puolueen edustaja, oli vastaan. Ne pitivät sitäkin lakia perustuslain Atestamme. ihmisoikeuksien vastaisena. Niin vaan on kaikki itärajan asemat suljettu. Ja vihreistä, puhutaan Atestamme, vähän politiikkaa. Orko. He ovat käynnistäneet verkossa useilla valokuvilla kampanjan, jossa väitetään, että oikeusvaltio heittää romukoppaa. Nyt vihreät tekevät pikkunäppärää politiikkaa vähän liian vakavilla Otetaan aseilla. yksi asia Okei, kerrallaan. Korosti, viettä, me väitetään, kuulla. että vihreistä, puhutaan edustaja oli vastaan. Ne pitivät jollain 16 pykälää, jonka eduskunta sääti vihreiden myötävaikutuksella yksimielisesti. Vain Ano Turtianen, valta kuuluu Venäjälle puolueen edustaja, oli vastaan. Ne pitivät sitäkin lakia perustuslain ihmisoikeuksien vastaisena. Niin vaan on kaikki itärajan asemat suljettu. Ja vihreistä, puhutaan vähän politiikkaa. He ovat käynnistäneet verkossa useilla monivärivalokuvilla valokuvilla kampanjan, jossa väitetään, että oikeusvaltio heittää romukoppaa. Nyt vihreät tekevät pikkunäppärää politiikkaa vähän liian vakavia. Otetaan asian. yksi asia um, se, se, mitä vihreät tekee, niin se on yhteiskunnallista diskurssia tällä hetkellä ja niin kuin hyvin tyypillistä oppositiopolitiikkaa. Um, ben, musta tuntuu, että tämmöinen, että haetaan tämä oikeutettu viha, mitä Ben tässä ilmentää, mä luulen, että tämä on jotain semmoista, mitä keskivertokansalainen ei välttämättä ota niin kovin tosissaan. Meidän vaikuttaa vähän turhan vihaselta. Se vaikuttaa vähän turhan vihaselta ottaa huomioon, että mitä vihreät on sanonut, että me kannatetaan oikeusvaltioperiaatetta ja Ben on vihane siitä. Niin kuin tuntuu, että tämä saattaa mennä keskivertokansalaiselle vähän liian pitkälle, että tätä ei enää viitti ymmärtää. <tum> Mutta en tiedä, en tiiä. mikä on, jos on venytetyt korvat? mä en tiedä. Mitä jos on sellaista jättikorvikset, onko siihen mitään sääntöä? Ei minun käsittääkseen. Ei se on valta kuulu Venäjälle, se on ristukselle, se on totta, se on nykyään, nykyään tota, VKR. Mikä on, jos on kaksoista korvareikää, narkkari, mutta en ole enää. Silloin on ex -ex narkkari En mitä tiedä, onko siinä mitä syvempiä sääntöjä. Tuli vaan mieleen tuo korvissuttu kollipuu juontajan korviksista. Um, Mä luulen, että tänä päivänä niitä sääntöjä ei enää niin hirveän paljon ole, mutta mä en tiedä, mä en ole enää toisaalta Herra jatkaa vielä tästä, mutta heitä tähän väliin, että jos haluat vastata myös tähän, että onko sinun mielestäsi siis jollain tavalla eduskunnan perustuslakivaliokunta, joka, joka määrittelee, mitä peruslakia tässä maassa toteutetaan, niin politisoitunut? Meidän järjestelmämme toimii niin, että perustuslakivaliokunta on se, joka tätä perustuslain mukaisuutta tulkitsee. Mutta jos otan vähän toisenlaisen vertailukohdan, kuvitella itse eduskunnan talousvaliokunnassa, kuvitellaan, että sinne tulee 18 riippumatonta asiantuntijaa. Kaikki sanovat, että Suomen taloutta pitää sopeuttaa, koska muuten meillä on edessä julkisen talouden huono kierre niin tässä tilanteessa jättäisikö kokoomus kuulematta näitä asiantuntijoita toteamalla, että no he ovat akateemisia asiantuntijoita, heillä ei ole vastuuta niistä talouspoliittisista päätöksistä, eivät varmaankaan. Ja vihreät katsoo, että meidän pitää kuunnella ja kuulla asiantuntijoita, etenkin kun puhutaan aivan Suomen kovimmista oikeusala-asiantuntijoista. Mutta miten vastaat tähän oikeuskanslerin ja eduskunnan oikeusasiamiehen tämänpäiväisen kommenttiin, että juuri tähän liittyen. Olette eri mieltä siis siitä edelleen. He ovat tietysti erinomaisen päteviä ihmisiä ja myös heidän näkemyksiään tulee tässä kuulla. Lopultahan tämä asia käsitellään EU-tuomioistuimessa, jos sinne kannen nostetaan, Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa ja mahdollisesti korkeammassa hallinto-oikeudessa. Ja jos lukee näiden asiantuntijoiden lausuntoja, niin hyvin yksiselitteisesti tulee esiin, että tämä käännityslaki nykyisenään on laiton. Mutta Syskovit viittasi siinä, että tällä hetkelläkin on käytössä, siis kun raja on kiinni, niin laki, jota pidettiin ongelmallisena. Miten siihen vastaat? On ihan hyvä palata välillä edellisen hallituksen tekemisiin. Mm. Ja jos sieltä löytyy puutteita, niin kaikki mokomin Niitä. Mutta nyt eletään tätä hallituskautta, tätä vaalikautta ja tällä hallituksella eduskunnalla on vastuu niistä laista, joita säädämme nyt. Siis pointti on se, että viime vaalikaudella, kun vihreät oli hallituksessa ja heillä oli sisäministeri, säädettiin laki, jolla Ei mennä kaikki, kaikki hmm. itärajan rajaylityspaikat on pantu kiinni. Missään niistä ei voi hakea kansainvälistä suojelua. Voi hakea Helsinki-Vantaan lentokenttää. Tämän vihreät hyväksyivät. Nyt he romuttaa tuolla somessa moniväri valokuva kampanjalla, että romutetaan oikeusvaltiota. Kuten sanoin, tekevät liian pikkunäppärää politiikkaa, liian tärkeää Mutta asia. jos valtava määrä. nyt, niin ni, ni, niin mä oletin, että tämä on koko ajan nyt sitä, että ben, ben on niskan päällä, mutta musta tuntuu Benin heikkous oikeasti on se, että se ei tiedä, milloin se pitäisi chillaa. Niin kuin, koska, koska nyt, nyt tämä alkaa kääntyä siihen, että Benva vaikuttaa siltä, että se on vaan koko ajan vihanen. Mikä niin kuin, ei ole jotain sellaista, mihin ihmiset suhtautuvat. Että, että tämä on, niin kuin... Sillä on syynsä minkä takia persupoliitikot, jotka on massiivisen hyviä viestiöitä niiden omalle ää, väelle. Sebastian Tynkkynen, Riikka Purra, Jussi Hallaaho jotka tekee retoriikaltaan hyvin vastaavallasta politiikkaa, etenkin somessa. Sille on syynsä, minkä takia ne ei oikeastaan raivoa asioista. Ne pysyy aika rauhallisena. Tämä on jotain semmoista, mikä on enemmän odotettavaa vasemmistopoliitikoilta, tämmöinen intensiteetti. Koska etenkin, jos sä meinaat olla vihanen koko puoli tuntia, niin sun täytyy alkaa vastaa niihin juttuihin, mitä Tynkkynen tuossa sanoo. Tynkkynen sanoo, että, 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 varmaan teki kokoomuksessa talousvitun mikäli valiokuntaa asiantuntijoita, kuunteli sitten, ettekä silleen, että, että, niillä ei ole asiantuntija arvo oikeasti, varmaan teki sitten politiikkaa myös, missä konsultoisitte asiantuntijoita, Ett, että Joo, voidaan puhua siitä, että mitä aikaisempi hallitus teki väärin, mutta niin meidän pointti on nyt puhua tämän hallituksen toimista. Ja, ja Benin vastaus tähän on vaan sille, no mutta tämä just niin vihreä, tekee politiikkaa vähän liian vakavilla asioilla. Ja sanotaan jo tokaa kertaa, että tämä ei ole ekalla kerrallakaan kovin vakuuttavaa. Niin kuin täytyisi ymmärtää niin kuin väittely, ja retoriikka, kaikki, tämä on vuorovaikuttamista. Tämä on sitä, että sä vuorovaikutat sun väittelykumppanin kanssa. Sä et voi olla aktiivisesti koko ajan vihanen ja aggressiivinen, jos sun väittelykumppani ei anna siihen mitään syytä. Jos sun väittelykumppani on koko ajan rauhallinen, tyyni, pysyy, pysyy hyvän tahtoisen olosena, niin lopputulos on se, että sä vaikutat siltä, että sä öyhötät. Jotain semmoista, mistä ihmiset ei oikeasti tykkää hirveän paljon. Niin kuin sä voit olla vihanen ja aggressiivinen niin pitkään, kun se näyttää siltä, että se on oikeutettu. Mutta sä oot nyt tässä kymmenen minuuttia huutanut. Ja, ja sun, sun väittelykumppani pysyy tyynenä koko ajan, nostaa pointteja esiin, ja sä kierrätät sun samoja pointteja, jotka on populistisia. Niin kuin, niin, kuin ainoa, niin kuin tähän riittää se, että pysähtyy miettimään, että okei, minkä takia se sanoo koko ajan pikkunäppärä politiikka. Että niin varmaan olisi parempiakin kuvauksia sille, mitä, mitä vihreät tekee. Niin kuin musta tuntuu, että Ben vähän kompastuu omaan nokkeluuteensa. Se ajattelee, että se on vanha, karismaattinen poliitikko, jolla on enemmän auktoriteettia kuin keskiverto poliitikolla, niin se voi käyttäytyä enemmän hyökkäävästi koko ajan, mutta tämä tuntuu kiukuttelulta tässä kohtaa. Tämä on kestänyt liian pitkää. Mä en enää pysty katsoa tätä, että tämä on vakuuttava esiintyminen. Ensimmäiset viisi minuuttia mulla on semmoinen fiilis, että tämä on vakuuttava ja vahva esiintyminen, mutta nyt tämä tuntuu kiukuttelulta. Niin tämä on ehkä Benin heikkous, että se ei kykene, <kysy> kykene hillitsemään itseään. Peruslakiasiantuntijoita näitä lakia vastustaa, niin tarkoittaa nyt jatkossa, että näitä asiantuntijoita ei tarvitse jatkossa. Tämä tarkoittaa, kun korona, korona poikkeustilassa muun muassa koko etelä suomi Mä luulen, että tämä on viittaus siihen kanssa. Tuossa tota, tota, aikaisemminkin viitattiin siihen, niin mä oletan, että ne viittaa siihen. Onko se, onko se puheenparsi vaan, mitä ne on alkanut käyttämään? Jani Mäkelä sanoi ihan samaa. Että, että, onko se vaan nyt jotain, mitä ne on alkanut käyttää, että ne voi perustella ihmisoikeussopimusten ää, rikkomista. En tiedä. Alkaa vähän vaikuttaa siltä mikä niin kuin vie myös vähän pohjaa tältä itässä retoriikalta, jos se on vain argumenttien kierrättämistä tarkkaan kuunnella, ne heitä vakavasti. Heidät otetaan vakavasti ja peruslakivalta aina kuulee asiantuntijoita ja he ovat arvokas osa meidän peruslain kontrollijärjestelmää. Mutta kannattaa huomata, että juridikka on tulkintaa ja varsinkin valtiosääntöjuridiikka, joka on paljon yleisluontoisempaa kuin vaikka rikoslaki. Ei näiden asiantuntijoidenkaan näkemykset ole mitään jumalan sanaa. Ja juuri sanoi, että tämä rajavartiolaki niin monen mielestä oli vastoin perus- ja ihmisoikeuksia. Siellä on raja kiinni. Montako keisiä Suomeen vastaan on ajettu eurooppalaistuomioistumis? Nolla keissiä. Poros. No, jos tartun tähän oikeusvaltion romuttamiseen, on syytä tehdä selväksi, että jos käännötyslaki perjantaina hyväksytään eduskunnassa, niin Suomi on ja pysyy oikeusvaltio. Oikeusvaltio ei tästä maasta tällä Eli tässä on mennyt Vastoin vihreiden väitetään. Tämä ei pidä paikkaansa. Mm -hmm. Mikä ei pidä paikkaansa? Yksi kerralla ollut... on mennyt. Kattokaa verkosta, hei katsojat, katsokaa tänä päivänä vihreät levitetään... Niin kuin taas 100 prosenttia pelkkää populismia, ei mitään muuta, niin kuin... Tämä on jotain semmoista, mistä keskiverto suomalainen ei oikeasti tykkää hirveän paljon tämmöinen käytös. Tämä on, että kun tämä on pelkkää populismia en enää sisällöltään, tämä on pelkkää, pelkkää ja katsoa nuolaskelua. Keskiverto suomalainen on kohtuun valistunut politiikan seuraa, mitä tulee globaaliin tarkasteluun. Keskiverto suomalaiset ei tykkää tämmöisestä esiintymisestä tämä verkossa kampanja, jos sanotaan, että tämä romuttaa oikeusvaltion. Jos saan jatkaa ja kuvata, mitä vihreät ajattelee oikeusvaltiosta ja sen romuttamisesta. Oikeusvaltio ei romutu käännityslain säätämisellä. Voiko selittää, miksi Benillä oli ongelma monivärivalukuen kanssa? Mulla ei ole mitään haju, mistä puhuu, joten ei mitään haju. Mutta olemme nähneet muista Euroopan maista, että oikeusvaltiota voidaan nakertaa palapalalta, päiväpäivältä, päivältä, askeleelta, askel vähän kerrallaan. Ja se ei lakkaa olemasta yhdessä päivässä eikä yhdessä yössä. Jostain... Kyllä, ja tämä on 100 prosenttia sitä, mitä, mä, mitä minä itsekin sanoin, kun striimi aloitettiin. Että mä en ole huolissaan tästä yksittäisestä lakiesityksestä, mä olen huolissani ää, trendistä, mikä tulee oikeusvaltion romuttamiseen. Mä sanoin tämän aivan täysin tietämättä, että mikä on ollut vihreiden retoriikkaa ää, raja, raja raja, kään, käännytysraja, mikä vitun laki tämä nyt olikaan. <laughs> Mä sanoisin aivan täysin tietämättä, että se on vihreiden retoriikkaa, se on hirveän rehellistä retoriikkaa, jos niin tosissaan ollaan. Se, että, että ymmärretään, että oikeusvaltioperiaate ei romahda yhdestä periaatteen rikkomisesta, vaan että, että se, on, se on suurempi trendi, mikä on mahdollista äh, sen takia, että ollaan annettu ennakkoon äh, äh, tota, tota, E niin kuin esimerkki, ollaan annettu ennakkoesimerkki, mikä ennakkotapaus, ennakkotapaus, jossa ollaan voitu ää, äm, laittaa oikeusvaltioperiaate ristiriitaan lainsäädännön kanssa. Hei kulta, sieltä saapuu minun väsynyt vaimoni. Tämä kaltaista polkua jatketaan. Ei ole vuosi... tyhmää, että gts mopossa radio, se on ihan vitun tyhmää, mä oon ollut siitä vihanen viimeistä 20 vuotta niin silloin voidaan puhua oikeusvaltion hapartumisesta tavalla, joka on todella perustavanlaatuisesti ongelmallinen. Ja siitä me varoitamme. Tämä on kiinnostava kysymys. Tästä on pakko jatkaa toinen kerta, koska aikamme on tuossa loppuun. Okay. Nyt on pakko kysyä, että koska nyt tämä laki on täpärällä, siis tarvitsee viiden kuudesosan enemmistö, jota se kirjallisesti voidaan säätää. Perjantai on se päivä. Niin Meneekö läpi vai eikö mene läpi? No viisi kuudessa tarvitaan, joka on myös tämmöinen menettely, menettelyllinen suoja mm. ja oikeusvaltio ei ole mihinkään hapertumassa. Peruslakivaliokunta on arvokas instituutio sitä vastaan ja sen puheenjohtaja vastaan ei pidä aiheettomasti jatkuvasti hyökätä. Oras, meneekö mene läpi vai Se ei? on hilkulla ja tässä ratkaisevassa asemassa ovat temaarit. ja toivon, että punninnassa painavat ihmisoikeudet ja perustuslaki. Ja, ja tässä on, tämä, on niistä kiitos. kyse ja ne tässä painavat. Mutta tarkoittaa sitä, sitä, sitä että tämä niin voidaanko sitten raja avata? Yksi tämän lain tavoite on se, että se mahdollistaisi näiden joidenkin ehkä rajaylityspaikkojen avaamiseen, koska meillä on paljon ihmisiä Suomessa, jotka eivät pääse nyt esimerkiksi lähisukulaisiaan käytännössä tapaamaan Oho. Venäjälle. Tämä on yksi ajatus, mutta sehän riippuu nyt sitten hallituksesta ja tulevista päätöksistä. Miten Tämä olisi tämän rajan kysymyksen? Käännötyslailla pitäisi olla todella korkea nice. kynnys käyttöönotolle, jos on niin paha tilanne, että se pitää ottaa käyttöön. Miten voisi olla niin hyvä tilanne, että samalla raja avattaisiin? Ei, siitä? kun sitä ei oteta käyttöön, kun se on siellä hyllyllä. Ja raja voidaan avata, mm. koska on mahdollista o -o. Onko se ottaa käyttöön. Huom, yhden vuoden nice. se voidaan korkealla kynnyksellä ottaa kuukaudeksi käyttöön. Nice. Kun se on hyllyllä, ei siis sovellettuna ajatella. Mutta hetkinen, että vuoden olla samassa rumpassa, 5 kuudessa tai kaksi Näin voi käydä. Eli joka vuosi on sitten tämä sama rumba edessä. Näin voi käydä. Ja muistutan siitä, että mm -hmm. se, joka päättää, että otetaanko tämä laki käyttöön, se on siis valtionneuvosto, oli Orpon hallitus. Ja ei siinä tilanteessa ole enää mitään sanaa. Toi ei ole totta. muutti lakia niin, että jos se otetaan käyttöön, siinä tarkoittaa presidentti ja hallitus ja oikeuskansi valvoo, että edellytykset täyttyy, niin jälkikäteen siinä prosessissa eduskunta voi kuulla sen. Jälkikäteen, niin, on mutta siis kahdessa päivässä vaikka tai yhdessä. Okei, okay. okay. hyvä. Nyt aikamme loppui ja jännittävä päivä perjantaina. Kiitoksia tästä debattista. Kiitos, kiitos. kiitos, kiitos. Teettekö mitä? Se oli tänään pikkusen lyhkäsempi striimi. Se oli meidän päivän aihe, me ei nyt muuta tänään käydä läpi. Minä palan halusta päästä seurustelemaan minun vaimoni kanssa.